meidän lintassa. Mä en oo meinaa pyörähtänyt vielä kertaakaan. Mä enkä, mutta mä en mene ihan poikittain. No juu, mä vedän tällaisella nappikaasulla. Eikö selvisi jo ne kierros? Jep. Aha, tät tuli joku kone. Melkein selvittiin. Tää ei ehkä ollu kaikkein höntsäystävällisin kombo niinku. No ei, tää on tämmönen harjoittelu. Tää on mukava auto. Oo, siis tää on ihan legendaarinen kombo kyllä. Ai niin, että saa sentään alespäin näköjään kaasun vaihdettua. On... Luojan kiitos. Pitussa vasta ajanut kauden. Tällä näin. Tää on nyt tällä samantyyppisen. Kyllä varmaan joo. Taisi ajaa itse asiassa. Niin se joku Matsuda, mikä se nyt on se. Tällainen vastaava. Juu. Linnassa. Niin, oliks se joku parasta C-ryhmää? Juu. C-ryhmähän on ihan legendaarinen. Legendaarinen kyllä. Aika juu, pienet forset on, mut täytyy varmaan pistää paseesta vähän forsea lisää. Kyllä mulla on forsea. Kyllä mulla on pääsee riittävästi. Sitten täytyy saada vähän Discordia vaan lisää. Peliääniä pienemmälle Discordista on vaikee suuremmin. Niin on joo, kyllä. Kun saa ton äänenvoimakkuuden mikseri auki, mut en mä nyt malta, kun tää... Mähän vedän tästä aikaa jo kierroksen. Oi, paitsi nyt unohdinkin tämän koko radan. Jää mä kaan ykkösen, oho. Sä oot varmaan ainoa, jolla on kierrosaika. No mä luulen kanssa, mutta... Vittu. Katsotaas, pääsekö mä äänenvoimakkuuden mikseri jostain. En pääse. Ainakaan mitenkään ihan yhtäkkiä yllättää. Älä ei nyt... kyllä tullu helpoin kompo. Ui jumalauta tätä, nyt tää nyt on auto. Tää on helppo kääntyy. Hei, sori, mä menen tää kesken rataa nyt. Näköjään tää... Täällä se on. Simahti tää mun... Ei tunnista nyt, kun mä oon tää Windowsissa, niin ei tunnista mitään tää. Don't rush, get it running, get it back in the race. Oi vittu. Äänenvoimakkuuden miksi? Vähän hajos. Etitäs tuolta tota noin, automobiilista kakkonen, pistetään se puoliväli, kun se oli täysillä 100%. Ollaanko me jo aika ajos? Ollaan, tää on aika ajos ja sit kisa suora, vartti ja vainaa. Ai. Vartti aikaa opetella uusi rata. Joo, järkevää. Ja auto. Ja uusi simu. No mut, sit otetaan uusi harjoittelu. Oho! Mä luulen, että mun autokin on vähän rikki. Mä hyppärän täältä tota noin niin varikolla käymään. Mä en oo vielä päässyt tota yhtä nopeeta vasen oikee yhdistelmää ajamatta sitä suoraks. No nyt. Mä en tiedä, mitkä mistä mutkasta. Kuin monta vitun neulasilmää tällä radalla oikein on? En tiiä. Aika monta. Ainakin kolme. Mä en pysy enää perässä. Ai tää vaihtaa ylöskin päin, kun vaan helppaa kaasusta. En mulla tarvii tehdä sitä. Ei munka. Meneekö raakana? Ihan vaan ratti vaihtelua ilman kytkintä. Joo, en meikään ihan vaan. Autoklutsi päälle. Niin joo. Ei mulla kytkintä. Kata poliin. Ei kyllä mun ei kyllä vaihda mun tota noin niin ylemmäksi, jos on lattu lattias ihan. Kyllä täytyy nostaa. No joo, kun mulla ei oo autoklutsi, kun ei oo poliin. Aa, no se on kyllä vähän. Mut tää menee ihan hyvin tälläi välikaasulla alees ja ylös pikku kaasun nosta, ei tarvitse edes... Jaa, no kyllä se melkein kytkimen kanssa ylöspäin. Ja kun hiilostaa takaan. Oho! Minä. Hup. Villi laina. Mä en yhtään sen paremmin radalla, kuin sinäkään. Mulla on hotlappi menossa. Mulla ei. Josh, 5 minutes to go, 5 minutes left. Olis hauska nähdä jostain, et kuinka paljon mä jarruta. Joo, ei mullakaan mitään hajoa. Eikä mä tiedä, pitääkö tällä jarruttaa täysin, vaan tulla niinku hiiriäs, koska sama ainakin jarruttaa sille vähän rauhallisemmin. Joo, tässä muistaakseni sai polkea hiukan enemmän jarrua kuin reiskas, mut... Tässä saa polkea ihan vitusti. Siltä mustakin vähän alkaa tuntua. Tää on vaikee tää yks neula Rata on kyllä kylpiltään aika haastattelussa.
Kuinka vitun monta neulaa tässä on? 1, 2, 3, 4. Ei kai tässä nyt niin monta varsinaisesta vai on? No, aika lähellä. Entäs kun yksi on kunnon neulasilmä? Turroni ajaa naamassa. Ei, mä kyllä rupeen sitä asentaa. Onko kova? No, onhan tää villi vehje. Kova homma, jos ei oo muuta. Joo, sitä mä seuraan, piti tulla oikein. Kuuntelee, et joko on saanut sitä toimimaan. Kyllä tää toimii. Meinas olla hankaluuksia, mut ei ollu. Triplakonfit ihan päin helvettiä vieläkin. En mä jaksa joo niitä säätää. Kyllä tää ite peli toimii. Noni. Mut 956 Porsche ja Kailami. Kombo on niinku ihan kohillaan se. Jos okay osais ajaa. Mistähän sen full hoodin sai mikäs päälle? Mikäs se on 956? C-ryhmäläinen. Joku okay vähän vanhemman näköinen tavallaan. 80-luvun loppu. Joo. Muistaakseni. Eli joku niitä nismoja vastaan suunnilleen. Rotmanssi värityksellä. Joo. Hieno. Joo, siis samaa aikakautta kuin nää joo Nissanit esimerkiksi, se mikä on iRacingissä ja sitten... Oho! Ei pysänyt. Mut kyllä täs... Vankeli Mazdat ja... Joo. Mitä näitä nyt on? Hieno aikakausi. Saman verran no, paino... Saman verran tätä hoa mitä on... Saman verran hevosvoimia mitä on kiloja painoautossa. Tää kyllä automobilista sai vaan liian helppoja ajaa. Sector 3 is 2.0, off the pace. Sun täytyy vääntää kunnon setuppiäkkiä. Niin, tehdään tästä ihan hirveä ajettava vielä kaiken lisäksi. Oi, seinää. Täytyy konsultoida varmaan Haakneria, jos sais äkkiä joku poriseti. Joo. Tää on kyllä vähän haastava kombo, kun ei... Oho, tässä on vähän voimaa tässä autossa kyllä. Tää on kyllä heppa. Yrittää näillä keppivaihteilla ajaa tätä, niin... Ei tässä ole kova se käsi ratissa kiinni. Kyllä tää on ihan tarpeeksi vaikeeta rattivaihteellakin. Ei oo. Ah, mun autokin meni rikki nyt tosta pikku töytäisestä. Sattuu osumaan sit ilmeisesti sillä lailla, että se meni... Tuusen nuuskaksi, nyt sit menee ihan mihin väärään suuntaan tää auto. Uuteen kierroksi me meni sitten spinnaamaan vikaa, mut... Mullakin olisi tullut monta kauheita kierrosta, mutta vaan ihan paska. Mä tilasin Simracing Peltä se Ultra Button Boxin äsken kanssa. Okei. Okay. Mua rupes ärsyttää, kun toi Button Boxi, mikä mulla oli, minkä mä ruupasin siihen turniin kiinni. Mikä se oli? Se on joku NSH Racing vai mikä, joku ranskalainen. Okay. Joo. Niin se tota... Se on aikaisemminkin välillä vittuillu, mut nyt eilen ja tänään tota... Se ruppes aika usein niinku ylöspäin vaihtaessa niinku vaihtaa viiveellä tai sillai, ettei ottanut vaihtoa tai sitten tuli tuplana. Okei. Okay. Mä en tiedä mikä siinä on vialla. Ja se oli pelkästään ylösvaihdoissa. Täytyy myydä se jollekin hölmölle halvalla, että korjaa jos kiinnostaa ja... Aivan. Tai sit jättää sen vaan itelle johonkin sellaseen, missä ei tarvii rattivaihteita. Sais saanut ajattaa elikkä loppuun. Ei sitä mitään tullu muuten. No harjoittelu. Ei se taida auttaa. Eikä kauan se nyt auta enää! Perus 5,5 sekuntia kärkeä perässä. En pidä juuri minään. Ei sillä ole mitään merkitystä.
Ja sua onkin on tällä tullut pono. Elää nyt siinä, kun mulla on auto rikki, mä yritän kattoo, jos sais jonkun sijaan vielä. No mä olisin tähän Josu sekunti tolkulla edellä. Lisää fireballia, niin ehkä se menee kovempaa. No voi perisi, tuli. Oho! Sieltä tulee punainen auto oikein. Tää kyllä herkkuu. Vähän liian hyvää. Oi. No. Vielä sekunnilla palvelu. Mä juon kyllä viskiä ihan mielelläni, mutta en mä siihen kyllä kanelia halunnut sotkea. Ai, mulla on taas toisipäin. Tää meidän perusviskiä pystyy juomaan, mutta tää fireball on kyllä. Kanelia? Mitä helvettiä? Ei se mikään satana korvapuusti oo. Tää on helvetin hyvä. No, just kyllä, just tätä, on, kun tää haistaa tota juomaa, niin ihan tulee semmoinen joulumieleen ja kaikki. Ei perkele. Mitä täällä tapahtuu? Se on ihan kuin... kuuluu korkeataan riisipuhuroon. Jotkut vei vaan niitä vaniljasikareita, kun mä en sitäkään oikein ymmärtänyt ikinä, että mitä helvettiä. No sekin on helvetin hyvä. Ei saatana. Mitä on se? Ei kalla sektorilla on sairaan nopea, puolta sekkaan nopea kuin kukaan muu. Kukaan ei ole selvinnyt sinne asti sillä, että muistaisi nyt rataa. Ei ole muistiliittynyt no, sinne asti. Olitko vaan sektorillakin kolme miksi tää on näin kierrossa tää mun kuulee joo, mutta peisseri oli nopeempi. No joo. Tää olitte siis molemmat mua kolmeempaa, tai meitä ei, kaikki B-mys, kolme sekuntia nopeempi. Ihan ei riittänyt taalikan aikaa. Aja kovempaa. Tääs ajaa. Ei helvet. Voi alla ympäri tuolla aikaa. On tää kyllä, mikä tahansa on parempi kuin se Hockenheim. Siihen kyllä mä niin tuntee esiin. Tarvii bensa. Ei tossa... Jos haluat. 9 kierrokset. Kuis pitkät? 15. Kuinkahan pitkät kauan ne kierrokset kesti? Oliko se joku 1.5 minuuttia? Tää on ehkä hiukan vittumainen muuten tämmönen... Nyt tämmönen... Langallinen kuuloke, jos menee tää ihan vittu satana semmosen sykkyrän tää. Tää on niinku joku vanha puhelimenjohto, nyt tää ihan sykkyrässä, mä pyörittelen tätä sen. Joo, se Hockenheim kyllä rupes vähän hajottaa jotain. Joo, ei, siis jotenkin puoli tuntia hakkaa päätä seinään, että saa jonkun kohtuullisen kierroksen. No ne. Hockenheimit vaan mielessä. Nyt pitää jo sua ootella. Startti päälle! Okay, hei, hei, mitä nyt tapahtuu? Ei vittu. Kisa, startti! Tällä lähetää. En mä tiedä. Se oli aika äkkäinen. Suti ilman perkele. Niin suti, tää on saatanallinen suttaa ja... Mä yritän tulla tein perään vähän. Ode tuli vähän tuhmasti jarrulla eteen. Mitä? Ai vittu. Mä sain. En mä pistänyt vieläkään näitä Forcea enempää. No niin. Kun en muista vieläkään edes, mihin mutkat kääntyy ja miten kovaa niin kuluu ajaa. Ei sitä meikäläinenkään tiedä hiukkaakaan, miten lujaa voi mennä niihin, mutta suurin piirtein muista mutkat ehkä. Joku sama. Tää on se mutka, mitä mä en päässyt reenis kertaakaan oikaisematta, mutta se näköjään meni. Tää menee lintossa. Ui. Ui, joku meni seinille. Puoli saatana. No niin. Paalumies. Siellä oli nyt liikaa oikein yritystä selvästi. Että oikein musta 100%. Sitä on paljon liukkaampi kuin äsken. No niin joo. Joo. Vittu vaihda sä vaihdetta, saa ihan vittu hidastaa laatikko saatana. Niin, tai turbo tulee kehiin, niin ei tässä oo mitään järkeä. Tää on ihan varoitut kaasu. Tää on aika mielenkiintoinen ajaa nyt. Mä en tiedä, onks mulla joku ABS-säkin päällä vielä. Mulla ei ainakaan mun koen renkättä kanssa. Ei oo kyllä mullakaan apsia. Meidän tää on behind the pit. Joo, tästä saa polkea toi jarru ihan miehekkäästi. Mulla kierros vai aikakisa? Tää taitaa kyllä, tää taitaa olla vartin aikakisa. Mä taitan jo seistä 5 minuuttia.
varikoitsi. Luistonestoa mulla ei ainakaan oo päällä, se on varma. Oi, oi, oi. The leader has just done 139.1. Hanaa, hanhi. P3, that lap was a 140.8. Ei tullu ees damage. Ei saa keli. Ai, veti vaan spinnit. Kyllä se meni seinäänkin asti. Olis tullu hyvä kierros aikakin jo. Tuut sieltä hämmentämään sit pakkaa. No ei, onko vielä saaneet kiinni. Kahden minuutin takaa mut kyllä. Helposti. Mä kyllä tätä on vieläkään lähtenyt, ettei tässä on sellaista. Noniin. Now 1.6. Okei, eli tää yks mutka onkin flätti. Siltä se näytti. Joo. Niin. Nyt vasta uskalsin mennä tuon. Mä vedin ekalla kierroksella. Ohoho, kun siinä olikin pulleen kanttari. Okay, Josh, 10 minutes to go. That's 10 minutes left. We like this. Keep doing it. The leader has just done 137. Älä kertaa, mä en tiputtanut ykkösenä tosta e-vikassa, niin pysyvää paremmin näpi. Joo, mä tipautin, mutta se oli virhe, kun rupes vaihdellaan, kun ruksuttaa, ettei välikaasukaan santanut. No mä pyörähdin seinään, kun mä tiputtanut siinä. On tää kyllä hieno rata. Tää on jotenkin paljon liukkaampi kuin tuossa reilissä. Oi, oh, ja sekin on se hieno se historia, täällä on se historiaversiokin 76 vai 67 vuoden. Niin, se on varmaan, onks se just se, missä on ajettu oikein siellä Formula 1-silläkin ja näillä. Juu, vissiinkin. Just ignore him, he'll go away. Your front brakes are pretty hot now. Niin mä unohdin taas, että miten toi mutka ajetaan. Ei vittu, se ei aina vaihtaa vaihdot, mulla on niin vituusti kierroksia.com. Pöllöpää mä olen. Joko sä jo sun pidit sen sun arvon tässä? Ei helvetti, ette te muistuttanut mua taaska vitun pölhöt. Mä oon nyt jo tulostanut ne ihmisten nimekki ja kaikki. Ei mitään helvetti, sä lähti. Joko sä lähetit sen mun palkinnon sitä Legacy-sarjasta? Joo, olen jopa lähettänyt, uskottaa elää, se on ihan totta. En muuten tiedä, ku... Mä en tainnut saada siihen mitään seurantakoodia enkä mitään. Mä pistin sen sillä lähellä pakettiin. Se oli jännittävä vaan, kun siinä oli ulkomaan menee, niin... Siellä ei ollut mitään, niin siellä oli vaihtoehto, vaan jos paketti... Sitten siellä kysyttiin, että jos paketti häviää, niin mitä tehdään, että... Nyt tää meni hajalle. Lähetetään lentopostilla heti minulle, tai lähetetään minulle, mutta kuitenkin joka tapauksessa joudun maksamaan, jos se häviää, ja sitten palautetaan mulle se paketti. Just. Ei tuu luottamus herättävä. Taas niin kuin Suomen posti tavallaan niin kuin pesee käteessä kokonaan, että... Se on kyllä ihan käsittämätöntä, että se posti toimii.
kun ne käyttää niitä jotain aliurakoitsijoita ja sit ne ei ota mitään vastuuta siitä, mitä ne tekee. Joo. Ne hävittää kaikki vitu kirjat ja muut, niin ei ne ota sit mitään vastuuta, koska se on niinku... Se on mennyt aika huonoksi. Oh. Mulla on ratti ihan soikkelissa. Sekin on mennyt aika huonoksi. Oho, kun meinas! Mutta... Tuli ihan niinku käsittämättömän vauhdikkaasti toi turnirimmi. Se tuli jossain kahdessa päivässä Ruskolalta mulle. Postilla. Noni. Veikö Ruskola onkisi ihan järven toisella puolella? Eikö meren toisella puolella? Jossain Turussa se on. Jaa, no on se sit. Niin tais ollakin. Mä muistin, että tois puoli jokke. Vittu. Joo, joo. Mut on siit tosiaan... Loppuun. Kyllä mä taisin sen peräti jopa jo... Milloin mä sain pisti? Keskiviikkona mä jopa laitoin sen menemään vihdoin ja viimein. Vittu kun tää ei vaihda tota vaihdetta minulle. Vittu kun tää... Mä liian hätäne. Vittu kun tää on ihan paskana tää auto. No mä voitan masin silti, kun saatana mä se meidän... Maali. Ui vittu nyt! Jo. Suoraan siihen ja nokkapelti vittu. Nokkapelti irtos siihen. Se meni vähän maaliin. You got some serious suspension damage there. Serious suspension damage. Konepelti tiellä. Mä ensin just sanoa, että mun täytyy toi helvoti... Tarkkuvien pelaaja yrittää ottaa kiikku sen. Mä näin sen jo tuolla, mut vittuut satana. Heti kun innostui vähän enemmän, niin... Mulla tuli konepelti naamalle, kun mä spinnasin sen konepelin viereen. Nokkapelti tuli saakille munkin silmille niin sanotusti. Nyt siinä on kaksi. Mitä tuolta konepelti mä käyn luuttaamassa sen pois? No, perkele. Se exitissä on kaksi. Nätisti vierekkäin. Mitä siellä sitten etti apa? Vasemman puoleen ne on mun. Ja sitten se mikä vähän kauempana on Josu. Joo vittu tää kyllä perkele. Nyt meni pieleen tää homma, mut tota... Heitetään puskaan, niin se tulee insuretta takas. Onneksi kohta saadaan uusi. Mä kyllä keskeytän kans tästä. Uusi yritys. 5 minuuttia vielä, herra jumala, pitää mun autokin käydä vielä korjaamassa ja tehdä kaikenlaista. Kuinka musta tuntuu, että me ollaan ainakin jo puoli tuntia ajettu tätä? No, 25 minuuttia varmaan, jos on vartin aikaa jo ja vartin kiinni. Saatana. Mä sitten sitä ei ole puoli tuntia varmaan. Ei sinne! Mitä sinne vaan? Hullu auto. Sataa sen nopeusrajoitus varikolle. Eihän aina tätä mutkaa niin sataa pääse millään. Siellä on no sitä mäkin ihmettelin, sitä, kun mä lähdin vahingossa ekalla yrityksellä väärään suuntaan, että mitä vittua satasta ja sitten kauhea tiukka mutka siinä. Joo, kauhea sakli. Shikaani. Suoraan sanoen. Repairit. Ei helvetti. Oi veljet. Missä lienet? Meikäläisen facecami ei nyt toimi lainkaan, kun mulla on se tuossa näppärää paikkaa laitaa sitä tietokonetta noin, niin... Mä pistän se tietokoneen uspiin, mutta eihän toi raukkaparka kerkeä lataantumaan mun ajoajoilla, niin edes ikinä täytyy taas on 0% tuossa saakeli vempeläis. Ai voi sentään. Voi. Mä olisikö Josu vasta tänne sieltä varikolta pois vielä? Hei no, ihan kohta. Mä pääsen. Oho. Mitä se? Vesku on käynyt kuittailemassa tuolla chattiin, että on vaikea näköistä. No onkai se alkuun vaikea näköistä räpeellä minä. Käynnisty! Hei! Saa joo, se käynnistyä. Ei kyllä, se ei ollut kyllä pelkästään vaikea näköistä, se oli ihan oikeasti vaikeeta. Hei, miksi tämä auto ei käynnisty? Mistä sitä käynnistyy? Hytkin pohja ja kaasupohja, niin se käynnistyy. Ei käynnisty. On yritetty. Mä pänny johonkin sen starttinapi. No sitten, kun tuolla radalla se käynnistyi kyllä ihan. Meinaa näis. Radalla se käynnistyy ihan tota... Sillai kaasulla ja kytkimellä. Eikä se ollaan sitä mietit, että sun ei kannata päästä takas sinne. No älä nyt, kun ihan hyvin meni melkein. Niin vittu. Ihan hyvin meni, kunnes ei mennykkä. Niin, heti kun saa kyllä... Erittäin hyvin sanottu sillä perällä. Lämpes. Varmaan mun gummit yli äyräitti.
Ei jumalauta, ei se käynnisty. Antaa olla se tyttö. Low brake fluid, flasher, low water, oil pressure, täällä on mittaristoja. Tää kyllä niinku aika tämmönen autettinen pupla-elämys. Niinku. Mistä pääsee alas? Mistä tahansa muussa simussa kuin iRacingissä. Tämmöisiä ihan hirveitä pirseilyä vaan. Joo. No niin. Resume. Ahaa, mun täytyy käydä tuolta niinku painaa eskiin. Niin... No nyt! Saakeli. Meinasin ehdottaa, että alta nelosella käynnistyy. That's 2 minutes left, 2 minutes. Saa vielä 2 minuuttia yrittää tätä harjoitella. Let's get some heat into these brakes. Ei välttämättä ole kauhean hedelmällistä. Aika etupainoiset jarrukko, etu- ja takajarrut on ihan kylmä. Sitäkin tarvitsisi jostain saada säädettyä. Ne pystyy kaikki pindaan ne. No pystyy kai, mutta ei tässä nyt semmosia kerkeä ihmeellisyyksiä. Ne niitä ajais oikein, juu. Mulla on vasen käsi aivan väsyy. No ei mikään ihme. Kyllä sitä niinku, kun ajaa jotain muuta simua, niin oppii arvostaa sitä tairaisingissä esimerkiksi joka auto on niinku erikseen kontrollsit. Tää vitu hyötyy niistä, saatana. Edit niitä joka autossa aina uuden. No mut kun on erilaisia autoja, niin jossain tarvitsee jonkun nappulan takana olla joku toinen ja joku jossain niin, joku jotkut toinen. Jotkut ajaa eri rateilla eri autoja. Niin, sekin vielä. Voi nyt vitu hifistä. Tulee se nyt ajamaan vatainen sieltä, pistä nyt ne, eiks ne mukaan ne polkimet toimi? No problem. Your brake temperatures look good. Kyllähän me ne saadaan toimimaan. Heitin mä tuon ajaa, kun ajetaan olla autolla saatana. No, mikä eiks tää ole ollut auto? Me ei oo ryhmäläisellä. Tää ilmoittaa, ettei ole kisakäynnisellä, tää ei pääse. No ei, mut seuraavaan pääsee kyllä. Enemmän tuo oli kyllä auto kuin yksikään niistä iRacingin höntsäkupi romuista. P3. What do you wanna spy? Mä en mene kyllä tuo malviva yli ennen kuin tuo aika on mennyt nollaan. Jos on jäänyt 4,5. Eli voitto on vielä mahdollinen. Okay, take your time, just get started. Aika on nolla tää mulle. Mä käyn vetäis välisauhut tässä kohtaa, kuulkaas ystävät hyvät. Tähän tuli joku veijari. Saakeli yllätti mut täältä simuhuoneesta. Mun täytyy pistää toi takalukko, että tulee häiriöimään tänne. Palaan kohta. Omas siihen aseessa. Vielä sieltä lähti sekunti pois. Ase. Lossautat siitä aina kato, kun ovi käy vittu. Sinne päin vaan. Aikamoista. Osanotto ei ole kyllä kauhean kaksinen. Ei ihan hirveä ole kyllä. En kyllä sinänsä ihmettele. Ihan jumalaton säätö, että pääsee sajaan. Sanotaanko vaikka näin mieluummin näin päin, että vähän vähemmän kuin silloin. No. No, että huomattiin vähän joka puolelle vittu. Oli sakissa. Mistään tästä saa säädetty fovia tähän peliin? Optionsissa on, vaikka grafiikoissa on FOVI-asetus, mutta se on vaan kuin ihan randomi. Se yhdelle näytölle ainakin toimii. GeForce Effect ainakin nollaa. Head movement. Pois. Nolla. Laita se world movementti 100, niin sitten sulla on pää silleen niin kuin lukittu. Se ei heilu siellä auton sisällä se. Mikä? Volt? Volt momentti 100. Ja sitten sulla se on löytyy. Kypärä on niinku naulattu siihen penkkiin. Onko se siellä lisäsivulla? Field of view configuration, ei näistä ainakaan kumpikaan. Tässä kamera. Kameran alla. Tämä on fovi silleen, että sun täytyy säätää se päävalikon kautta. Voi olla. Pions kamera. Well done, Josh. Mun mielestä se on vaan päävalikon, mutta se löytyy sieltä samasta, mistä sä saat säätää. Säädettyä noin kolmen näytä.
setit. Voin mennä sinne. On saa vertical offsetilla varmaan korjattu, että on ihan päin vittua noin ruudut. Head legacy movement. Mikä vittu? Onko niillä vaihtunut nimet siellä? Onneksi tässä on lyhyet latausajat, niin voi hyppiä testisessioon niin muutamassa sekunnissa kattoon, että onko kaikki ihan päin perset. Noni, nyt ei oo enää pahasti viturella toi niinku korkeudet. Kaikki muu. Tässä pelissä on hyvä, että tässä pystyy säätämään noikin. Niinku ihan pelin sisällä. Head movementti, laitapa nolla. Sitten ei. Joo, se on nolla. Tai laitoin just. Se on ennen ollut world movementti nimellä, jos on pitänyt olla 100. Aha, okei. Okay. No, ehkä toi on ihan selkeä. Noinkin. Olisiko joku sadekeli? Ois. Eikö se oo sade? On. Ei mitään H-kaavioautoja enää. Nythän ne vasta hidastuu ne autot. Tuo oli illan nopeammin, jota äsken ajattu. Onko se uusi päällä jo? Ei oo. Ei näkynyt. Ei varmi. On vissiin tää sama. Vai Josu vaihtaa vaan autojen radan. Ei, kun uusi huone pidetään. Uusi huone sinne tulee aina. Mitä sä? Onko se jo pystyssä vai? Ei varmaan, kun Josu meni röökille. Reiskassa pitää tehdä vissiin uusi huono. Joo, reiskas tarvii aina tehdä. Hosti pystyssä. Niin, reiskas joutuu vähän näyttää kukkaroa ennen kuin pystyy. Niin. Tässä ainakin no, ennen on pitänyt tehdä uusi. Kyllä tässä on hosti on pystynyt vaihtaa sirkkuutin ja radan. Luulisin, että hosti pystyy tässä. Sitten jos säätä vaihtaa, sitä ei pysty. Joku tässä oli. Mun mielestä tässäkin aina meinaa. Kaikkia asetuksia ei pysty säätämään, mutta radan ja auton pystyy. Joo. Vittu puoli vuotta aikaa, kun tätä viimeksi ajeltu en muista. Mun mielestä silloinkin benaatti aina uutta huonetta. Että... Joo, kyllä silloin tehtiin aina huone. No sit on Spa ja GT3, sinne vähän pystyy vertailemaan A-Racingin välillä. Tosta noin test day vaan auki, sinne. Mä ajoin virriin GT3 Porschella, se oli ainakin niin helppoa, että avaksa pois. Okei. Vähän enemmän menty johonkin arcadeen sitten. No tää on joku Project Cars 2 pohjainen, niin. Että... niin siis eikö se... Mikä tämän pelin nimi? Automobilista 1 ollut kumminkin ihan. Se oli vissi enemmän simu, mitä tämä. Jep. Et tässä on niinku lähetty sit vähän isommalle yleisölle hakemaan sitä. Jep. No AM1 oli, siihen sai modeen sen tää. Tähän niin, ei saa. Okei. Okay. Tähän vissiin saako noita modiskineja. Autoihin. Mm. Tää valikokin vähän kyllä jostain Assetto Corsa Competitionesta. Ehkä vähän haettu mallia näistä muista ja koitettu sekoitella sitten keskenään. No mun mielestä tää on aika selkeä. Tästä sä löydät niin. Taiteen, saataan niinku nopeesti. No, on se siinä ACC:ssä. Ehkä Dirt 2:ssakaan tai Dirt Rally 2:ssakaan. Samantyylinen. No Lindrali kakkosessa, tai kaikessa Codemastersissa, se triplatuki on ihan paskaa. Joo, sen takia mullakin jäi sen ajaminen kokonaan, kun mä vaihdan PC. Saatana. Elikkä. No niin. Joko toimii vempeleet. Katotaan. Mä tänne vittu huonetta pystyy, mä tuun kolessut.
Mä laitan. Mä voin sanoa, ettei toiminut pedaali. Hiljaa! Et sä pysty kolaamaan mua, jos ei sun toimi kaasuka. Soistais muuten jostain ton ratin pois tästä pelistä. Ai niin joo. Mä mietin sitä samaa. Options ja onks se gameplay? Ja siellä display ja... Vilkaa the driver. Missin off. Options, gameplay... Cockpit vilkaa the driver. Ja vissiin se. Joo. Off. Se kuulostaa joo oikealta. Joo, just. Joo. Onko se päällä jo se uusi? Ei, ku, no niin kuin katsoin näitä tää kauhean vaikea varilla rataa, sit varillaan vielä auto nopeasti tosta. Sama sessio. On. Tai sitä samaa mä säätelen. Mikä? Mikä vitun rata toi on? Inter... Se on rata, joku rata se on. Ja pariku, että tämä on joku kartingin rata. Ei vittu. Ei helvetti, laita nyt jos on joku semmonen rata, mikä ei ole osaa. Ajetaan karjoa kartingin, se on järkevää. 5 kilometrin kartingin rataa ei kyllä varmaan oo. Ei taija olla. Tää on Jaguarepakua historiaks suoraan Brasiliasta rataa, se on ihan viimeisempää rataa, ei mitään ongelmaa. Jännityksellä otetaan, mikä sieltä tulee auto. Session, vartti ja rolling start, no formula lap, no qualifying, startti. Siitä lähdetään. Eikä myös saatana samoilla autoilla. Ei vaihtunut autot. Help! Stop! Abort mission! Mä sanoin vielä, että jännityksellä vielä odotellaan autoja, niin sieltä ryhdytään. Hei, no kun mä vaihdoin sen, mut en mä sit osannut painaa sitä loppuun asti. Kyllä mulla oli se siinä jo, ja vaihdoin liverinkin oikein hieno oranssiksi. Mä menen tuon karkuun täältä, saatanan perkele helvetin jumalauta. Noniin, back, exit. Ei, uusi huoli. Jees. Se on siellä, siis saa mennä kaikki muut ihmiset. Mikä tässä ei kestää looking for? Noni, heti, eikä 15 päivä. Create new. Laita nyt jos please joku semmonen rata, mikä voi ehkä oppiakin partissa. Ehkä joku semmonen, mikä ehkä voisi jo tietää. Niin. Ei mitään vittus. Te haluatte pelkkää spaataa GT3. Enkä nyt vittu ihan oikeesti. Sä oot ainoa, joka puhuu spaasta ja GT3:sista. Mä en pyytänyt pumppakkaa. Paras kombo. No, tuon pystyy vähän lukemaan niinku sieltä välistä vittu tota. Aista paskapainu helvetin. Tulee joku Brasilian versio Nordschleifestä, missä on 75 mutkaa. Helvetin hyvä, semmonen jos no, löytyy. Virginia kelpaa, se on semmonen pikku Nordschleife. No joo, sitä... Löytyisikö jotain ovaalia, niin ei täydy opetella kato. Entä jos ei osaa kääntää vasemmalle? Otetaan se mikä oli... Ei se haittaa. Otetaan se mikä oli toissa. Toissa kisassa tässä Assetto Corsa sarjassa. Mitä siellä joku 28 kilometriä joku jossain Ranskassa. Löytyy Aaseessa, löytyy se modi. Se, ei, se ei, yksi lähtö, vittu, joku Fontenu. Aa, niin se. Vittu, Aaseessa löytyy se yksi modi siltä jostain vitun vanhasta, niin se, sehän on joku 70 kilosaa, 80 kilosaa vittu. Onko se ei päällä jo? Hetki, niin kun mun täytyy nakutaa tän uudestaan nää satana salasanat ynnä muut. Ihan just sekunti. No, GTFR Höntsä niminen ja sitten katsomme tuolla. Noi on varmaan oikein ja noi on varmaan oikein. Ruleisa reko... Lengthy, racesetting, vartti, random weather ja qualifying, vartti ja homma valmis. Voimme kastamme tullaan vettä niin perkeleet. Laitoit tuon sään tolleen noin, niin me tiedetään, että sieltä tulee. Ei tullu viimekskään. Se oli kyllä ihme. Se olisi ollut kyllä aika killeri koko C-ryhmä. Nyt se on siellä se huone. Saa etsiä. Taisi olla sit ensimmäinen ikinä. Toi pölhö jättää vittu ovenkin auki. Vittu mä sanon kyllä toi on kyllä yks sakelin keijo. Missä on huoneen löydä? Tossa. Formula V10 Interlagos. RIP. Interlagos. Ja vesisade osko. Kun mä en löy ees koko huonetta tuossa. Ai sä laitoit sen keskimmäisen slotin vesisateelle.
Tää on tää history. Mikä historiikki? Miten tää eroo? Missä aika paljon? Partin kisassa ehtii 3. Joko siellä on kaikki, mä painan starttiin päälle. Miljoona mutka. Jaa, ton motteilla laitoksella. Mä ehtin liveryä vaihtaa. Tää on niinku... Mitä? Ihan hulluna vaan pitempi kuin se... Nykyversio. Juu. Näköjään. Annettais vedetään niinku 2 kertaa toi sama. Se on aika siisti se historiallinen. Juu. Mut nyt on sentään tommonen kilpa-auto. Ei no tää ulos. Miten me nostaa ulos päätöt näkymään? Nekin pitää olla pintata, että onks tää ne koostelut. Me istutaan ihan helvetin syvälle. Minäkin. Ei tää käy sitä auto. Tässä jotain nähdä jotain. Tumppasin tän auto. Onhan tää nyt kaikille tuttu, että tota... Eihän täydy nähäkään mitään. Fiilis pohjalla. Hyvin näkyy tuo antenni tuossa autossa. Kyllä. Nyt tuo antenni vie kaiken näkyvyy. Tai mikä eli onkaan. Karikolta niin se ekalla suoralla loppuu jo välitykset tästä autosta. Mä ajoin seinää. En mä näe mitään ulos. Mut tätä voi säätää, jos haluaa. Oi perkele. Oliks joku yli vai lähtiks tää itse? Täältä pystyy menee optionseihin ja sit tota... Edit Assignments. Täältä saa vehilen tota noin niin... Kamera ja Vive, niin sieltä saa... On vähän force suurella. Siit uppii ja siit downii. Tää lähtee... Aika äkässä kanttorista. Oton. No nää kantit ei oo mitään tän vuoden suunniteltuja. Että tota. Eikä tämä asfalttikaan. Joo, on vähän forset ehkä liian suurella. Pikkusen tärisee. Mikä? Oho, vähän. Options. Kamera. Mistä sä löysit sen? Tuolta mukaan. Se kyllä Almi oli paljon mukavampi kuin tämä. En oo saa yhtä. Mistä se oli? Gameplay, controls. Kamera ei ja vievi. Ei mäkin haluu korkeammalla. Missä? Mä en ois ikinä tiennyt, että tässä on tämmönenkin leiska edes olemassa. En mäkä. Vanha ajan. Mistä se ajaa? Ei mitään ajoo. Mitä te nyt edittää? No sitä mistä mä saan korkeammalla. No... Siellä on... Elikkä tota, controls ja sit sieltä kamera ja viev välilehti ja sit siellä on seat up, seat down. Seat angle up ja angle down ja forward ja backward ja joka suuntaan. Okei, eli se on W ja S ainakin mulla vakiona. No näköjään. Mut ei tää nyt vittu, mihin sammuttaa joten. En mä osaa. W ja S on se vakio. Hyvä, hyvä. Aa, tuolla. V. Tai W. Hyvä, kun nyt pääs taas takas tälle osastolle, minkä suunnilleen osaa, niin... Jumalauta, täällä on oikein DRS ja kaikkia boostit. On vai? Oon, mä näköjään löysin. Mut onks tässä autossa? Ei tee tässä autossa ollu, niin... Tässä kyllä varmana olen. No vittu. Huijausta, mut brake biassin mä löysin. Onks semmoista edes? Tää ei mene vittu edes kaasupohjasta tota lopun vasuria. Jumalauta mitään röykytystä. Oliks siinä vähän semmonen tilanne, että tarttisiko siellä säätää vähän autoa vai pitempää välitystä? Ehkä force feedbackia. Tässä historiikin se näköjään on noita alun S-mutkiikaan lainkaan. Advanced setup drivetrain. Rivetrain. Minkä vuoden historiikki tämä on? Oi helvetti. 60-luvulta. Joku 70-lukunen se 78 oli. Ehkä. Okei. Okay. 6. Joo. Jotain sinne päin. Sinne ammu. Final drive. Mihin suuntaan meidän piti laittaa sitä pienempää numeroa? Joo. Se on toiseksi pienemmällä nyt jo. Mä en saa autoa käyntiin. Ei se käynyt sitä muullakaan, mä en tiedä mikä vittu siinä. Mullakaan ei ollut
starttiin bindattuna. Mä resettasin pitboxiin takaisin ja laitoin vapaalla vaan kaasuun ja sit vaihteen sisään, niin sit se lähti. Jos mä kohta oppisin tää ekaa mutkaa, kun tää on tullut jettyä aika monta kertaa. Mut sanoisin, että nyt on niinku suuremman suuren ongelma. Toivon, että emäntä on laittanut sisällä sit edes oluet kylmään, koska ne ei oo ilmestynyt mulla takaisin lainkaan tuolta sisältä niinku tänne minnekään. Mä en löytänyt niitä äsken yhtäkkiä lainkaan ja drive. You got 10 minutes left. Mä lopun 3-4 mutkaa tästä nyt jotenkin tunnistaa, mut sit mut on kyllä ihan outo. Jep. Vittu sä oot... Ei lähtenyt. Mä oon koko ajan seinässä. Exit's clear. Push. We've got 9 minutes to get the job done. Suuntaan, saatana, we need to get some heat into these brakes. Mä veikkaan, että on vähän nopeempi tota kuin tommonen C-luokkainen. Tää meni särki. On tää vähän. Kuka siinä? Aika epätapaisenen asfalt täällä on näköjään, juu. Juu, mä otin FFP-gainia joku 25%. Täällä ei kyllä saa imua yhtään. Ui perkele! Ui vittu! Saakeli kun järjestä. Aika järjestä. No ei mitään ajuu näistä jarrupaikasta. Joo. Oli hienoa kun näkis jossain sen jarru, tiiäks sä sen, et minkä verran mä painan jarruta sä, et näkis edes niin, vähän, kun, et... Sekin mulla... Sen näkee niin. Sitä yhdestä hudista. No vitsi. Sekin mulla ihan tuntematonta, et miten paljon tässä pelissä pitää painaa jarrua. Siis sitä ei kukaan muu katti, että... Mä ainakin tuntuu, että enemmän saa painaa kuin iissä selkeesti. Enemmän se mun assetta jarru. Joo, varmaan. Lähempää niin, sitä. Niin, voikas runnoa ihan niinku miten tykkää. No juu. Tää on vähän inhimillisemmät forset. Jumalauta. Nyt mulla on ihan hyvät forset, kun mä en mennyt koskettelemaan niitä, kun äsken tuntui, että oli liian vähän, niin nyt on, tässä on selkeästi enemmän. Et... Oli ihan hyvä, että mä säätänyt. Ihan ei taittunut. Mut millais, ehkä tämmöisessä autossa olisikin enemmän oikeassa Forzaa kuin semmoisessa C-ryhmäläisessä. Ois no, joo. No varmasti. Et sillai, sen muistan niinku alunperinkin, tota viimeksi silloin kun ajettiin, joskus syksyllä vai koska ajettiin, niin tässä aika hyvin ne vaihtelee ne Forzat sillai auton mukaan niinku suht niinku oikein suuntaisesti ainakin. Esimerkiksi se kartti, vittu se oli saatana raju. Taidetaankin ehkä vetää seuraavaksi kartin kisat. Joo, järkevää. Se oli onko niitä samoja superkartteja, mitä Project Cars 1 oli? Mitäs ollut? On täällä jotain semmosia aika nopeita. Se oli ihan parasta paskaa Project Cars 1. Sehän niistä hajos moottorit ennen kuin loppuun. Niin, ihan jo näissäkin. Joo, ei ne kestänyt vartin kisaa lainkaan, ne kesti vaan jonkun 10 minuuttia. Vähän sama kuin nois pekreiset Fordikisat hönsissä. No ei, kyllä... Niin joilla oli sielläkin jotain semmoista ongelmaa vai? Kyllä mulla kesti vehkeet ihan hyvin. Vai kestikö? Tämä varmaan kartista aukasi sen jäähdytys ihan kokonaan. Tämä on pääsuora tässä näköjään kuin nykyäänkin. Juu, paitsi ihan vitusti pomppusempi. No vähän joo. Ykkösen pääsi aivan lämätiskissä. Eikä toi sinne varikko suoralle asti. Leku pomppii. Hitsi kun noi kantit on jännittävän kokoiset. Ei saa löytyä. Rip. Ai. Aaaaaah! Kuoli! Vitsi noit kanttei! Mä oon kyllä kovaa. No ihan merkses. Ei mitään luottoa kyllä tähän vitun laitteeseen. Ei. Helvetti! Kaikki mutka pääsis niinku ihan saatanasta kovempaa, mutta ei vaan niinku uskalla. Ei niin! No joo, noin kantit on hirveen pelottavia. Tuo pääsis kyllä varmaan tää... Haluaa mennä lujaa tää auto, mut vittu kun... No niin, ei, ei mitään luottoa. Ei yhtään tiedä. Mä en luo, että mä en jo kovaa, niin joku 13 sekkaa tai jotain. Okei, okay, eli kaasu.
Se on vähän leveempi linja sinne. Joo, vähän on. Saattaisi kuka ei tunne tuolla ykkösmukkasta, kun tulee sieltä just joku... Minä? Sammu saatana. Ohi jumalauta, mä oon vittu sekaisin. Vittu mä oon sekaisin tän vehkeen kanssa. Jumalauta, nyt mä oon täällä jossain kääntöpaikalla. Se on ollut yhden ajan saa. Ei jumalauta. Ei tainnu mennä auto edes rikki pahaa. Okei, se meni paskaks siinä. That's 5 minutes to go, 5 minutes. No hyvä, kun luuli, että ajaa kovaa, niin jää 10 sekkaa tosta. Siis tää auto, tää kokeilee aktiivisesti tappaa sua, saatana. Niin. The leader's just done it, 212.26. No tää on koko rataa, kun ei tää niinku, tää on vaan hyppi. Ei vittu, sama paikka, vittu kun toi helvetin pitkä oikee, saatana, niin vittu mä vedäsin. Mikä niistä? Mikä niistä nimenomaan? No se, aiko alus. Ilmeisesti tämä. Neverending oikee, niin vittu. Se exitis, sit kun mä haluaisin vetää täysin siitä, niin nyt toisen kerran putkeen, niin siihen saakeli korkealle kanttorille, sit siinä vasemmalla, siinä on seinä aika lähellä, niin siihen menee tuusan nuusas koko laitos. En mä saa yhtäkään aikaa siellä. Mä pysyn yhden kerroksen niiden kanttoreiden välissä. Mä varmaan ei enää saa aika kertoa, kun se on ne lyhyt se loppuaika. Niin, siinä voi käydä kyllä sillain. No, kisassit ei tee aika jolla mitään merkitystä. Tää yksi pääsee maaliin ehkä. Tuski yksikö. Kyllähän me kaikki kuollaan. Se on ihan varma. Se on ihan varma. Varsinkin jos nyt tää rupee kilpaa ajaa, niin tulee kyllä varma kuolema. Mä selvisin hengissä kierroksen. Oh. Eka, tai oikeastaan kaksi kautta, mutta mä oon nyt selvinnyt vasta. Mä oon selvinnyt yhden auttapien hieman. Vasi meinas mennä taas siihen samaan paikkaan vähän. Ui saatana! Aijaa, vittu, tässä on taas sama muu. Tässä on 3 minuuttia aikaa. Tässä on tää sama osuus. Juu, mäkin huomasin just tunnistin, ettei vittu tähdä, tää on ihan tuttu paikka nyt. Se oli vaan naamioitu vähän niinku erinäköiseksi. Oho. Tääkin on vielä ihan samaa settiä. Sit siitä mennään, niin nyt pitäis mennä. Tää on alkuvaa semmonen outo. Kuolin saatana. Kuinka pitkä kisa tässä on? Varti! Varmaan se vartti. Herra, veturi saa läheltä aita. Varmaan kuulee tässä suoraan, kun on niin pomppuni. En vaan feiseriin kuin reilun sekunnin perässä. Tämähän on ihan menestys. Nää on aika hyvin. Oo! Nyt on pelottava tuo nopeen. Kyllä melkoiset merkkipaalut sulla. Nää suorattoman vasuunit, kun ei oikein meinaa taittoja pomppuja niin märkyy. Ensimmäinen pomppu, siinä on kaikkein pahimpi. Joo, se pääsvara vasuni. Se eka pomppu on ehkä. Lähtee lentoon siitä. Juu. En pääsi kerran. Menitkö nostamatta? Menin nostamatta. Kyllä se menee kaasupohjassa ihan toisella kertaa, ok. Niin mä osuin jo vähän johonkin. Se pomppasi siitä sinne toiselle reunalle ja sitten se valuu sitä seinää pitkin. Paskaksi tuo auto. Ihan normiset. Viipperse! Hän napsasti. Ronikin konahti meidän perseilyyn ja lähti vetää vaan tosi melkein saman tien sen jälkeen, kun se tuli. Noin. Poikke. Meni ihmettelee. No sinänsä.
Tulisiko paalua aika? Helposti. Ei vittu, ei tuu. Ei kyllä tuu. Mä sössin kyllä sen vikasektori ihan huolella. Sössin koko kierroksen ihan huolella. Nyt ei varmaan itse kukaan oo saanut ihan hirveen hyviä kierroksia. Mutta mä pyydän anteeksi kaikki niin, jotka mä tapan tos alussa, että tota... Katsotaan, kuka pääsee edes viivalta irti. Sikoimu. Niin! Se on totta. Ai. Josu hävis ihan valovuodella Phaserilla. Onko näin? Eiks saatana tullu paaluu? Vittu, mä vedin liian hiljaa ton vikaan osaan. Perseen muna. Mä ajattelin, että nyt tulee yllättävän hyvin niinku viivojen välissä. Oo mäkin. Jaa, käsittämätä. Ei saa keli. Mut odeta, vetää sieltä paalun nyt vai? Vai tuliks sä jo? Eikö vielä on tulos? Sieltä ei tulee. Se tuu, ne meni seinään. Ei tulla seiniin. Nonni, asia on pihvi. Asia on pihvi. Ihan käsittämätä. Kyllä se parani 10 sekunnin se eka kierros. Se on aina raju. Tyhjä. Ehkä Vatani yllättäen mitään. Nää on tullu ekalla no, se on yleensä... miljoonaa. Tän jälkeen yleensä näillä vanhoilla tota, Open Wheelereen Vatane, koska se voittikin tää kerran perkele, nöyryytti kaikki. Mä en muista sen ikuisesti. En mäkään. Niin mäkin, koska mä voitin silloin saatana... Mä vein tuon S3 ihan... Sinne läks. Jaha, se läks. Mitä me nyt sä odottat, se on 79 sekuntia? Ilmeisesti. Eikö resume? Murphy on vielä radalla, kun se tulee pomppaa valikolle, niin se... Mistä tässä näkee? Pystyykö se spektaa jotenkin? Pystyy jotenkin... Mut ei muista miten... Monitorista varmaan. Lainaa vasta nimeä. Nyt tuli jättää qualifying session over. No juu. Continue. Onpas nyt tää hiirikin näin hidas. Niinku ei mulla oo toi G-huppi pää, mulla on tää hiiri niinku ihan joku jälkeen jäänyt. Kuis pitkään on kierrokset, oli paljon tarvii bensaa. Ei se... Kyllä kai sinne pääsee maaliin mikä siellä on. Sopivasti. Mä luulen, että tässä on vähän liikaa. 56 litraa 11 kierrosta. Ei sillä varmaan oo ihan hirveesti merkitystä. Ei sillä oo tässä mei kohtaa merkitystä. Joo, starttii vaan, niin hyvä. FinFacer on tommonen Mac väritys vai? Eiks tää oo niinku en McLaren? En kerenny vaihtaa. Tässä oli, tässä on kaksi väritystä. Ei, ne ei ollutko. Kyllä Mersu-väritys pitää olla. Mulle että kolisee sun oikeassa putkassa. Täällä on paljon oransseja. Start! Se voi olla, että kolisee jo ennen ekaa mutkaa, kun kaikki sun tulee tästä ruudusta. Vittu tää on hyvin maalista. Me säädellään, niin vähän tässä välissä vielä. Vittu vöfit, olis jo. Miksi mä pääsen starttiin? Miksi mulla on saa joku chattiboksi? Enter text. Se on mullakin. No niin, vittu. On tällä lähetä. Happu lattia. Go! Ui, sori! Odotti ihan uskomattoman startin. Mä olisin päässyt kaikista ohi. Mä pahoin, mä sain ihan hyvän lähdön, mutta tota, sit mä rupesin vaihtelemaan kytkimelle ylöspäin. Mä menin ihan tilttiin tää mun vittu hommani. Oi. Joo, ei kyllä ollut tarkoitus. Oikea takaripuusto otti vähän itses. Jumalauta, vöhvi painaa siellä taas, satana. Vittu, mikä imu tää ottaa tää autta. Mä voitan tän vielä tällä kolmella renkalla. Ei helposti. Voitakko? Lipeskö uusiks vai? Melkein. Hoppista! Lasekkaa siihen samaan ei. Sehin. Jää. Ei. Antaneen puoli saatana. Minä. Sammukin vielä kaiken lisäksi. Meinaa sit vetää... Ei se enää lähe käyntiin.
Ei. Hashtag perusglasier aika lähelläkö? Tää oli ihan täydellinen esimerkki hashtag perusglasier. Mä pääsin ehkä 10 metriä eteenpäin, kun olin maassa. Retired to pitbox. Ui perkele. Ei tarjonnut muita vaihtoehtoja. Ei tarjonnut muita vaihtoehtoja, valetta! Tää nyt meni kyllä taas ihan vitun vahvasti. Oho, sori. Oho! Oho! Mä olisin tuolla monitorilla. Joo, täällä pääsee kattoo meininkejä. Tätä ylilentiä kompressio. Ei mitään vittu. Miksi sitä kelaa taaksepäin tätä hidastusta? Ei. Miten toi lopun vasen ei voi mennä kaasupohjaan? Se on niinku ihan käsittämätön. En kans ymmärrä sitä. Mä menin Oden kyytiin. Ei kannata. Mä tuomitsen hiljaisesti sun ajamista. Voi tuomita ääneen. Kaikki aikana. Sun pitää ryssiä jotain ensin, että voi antaa paskaa palautetta. Ja hyvä vittu, että täältä kun ollaan jo itse palattu. Totta kai. Tappakaa toiseen sillä radalla. Jos vittu ajaa seinä. Kui? Mä vaan saanut vähän jännitys tähän touhuun. Jännitys, kun mä perkele selvis siitä, kun se veti kai siihen samaan paikkaan, mihin minäkin perässä. Mä vaan leisin siitä seinään ihan miljoonaa ja kuoli. Niin kuka sut tappo? Tai siis mä tapoin perässä. Tapoin ihan itteni, mutta mä ajoin Vatasen perässä. Siinä sen pitkän oikeen exitin, missä on se... Joo. Vittumainen kattari siellä exitissä ja sitten se... Joo, mä suppasin niin perkele siellä ja sitten kun tuli kylkeä, sitten mä olinkin jo paalissa. Mä katselin, että peilissä kyllä tapahtui sen mukaan ulostuvassa. Mä katsoin, että säkin verit sen aika limitin. Joo, mä oon osunut silleen, mä vaan vähän seilaankin siitä. Mä katsoin, että säkin olisit osunut siihen samaan aitaan siellä vasemman puolen siellä exitissä, ilmeisesti et. Mä jos osuin niin hyvin vähän. Juu, mä osuin vähän enemmän. Mä huomasin. Ode aja kovempaa. Ei pysty. Ja oikein puolimainen pedaali. Ainakin nappaa tätä pohjaa kiinni. Kuka on poisena tällä hetkellä? Josh. Okay, Josh. 10 minutes to go. That's 10 minutes left. Keep it coming, man. This is great. No kun tästä nyt yrittää keskittyä, saatana. Kun vielä näkyy sun peräs. Et sä saa sitä kiinni vittu kuitenkaan, niin lopeta. Kyllä tällä ajolla saa hyvin. Ui! Vittu, ne on pelottavia nuo kanttari. Oh! Joo, älä liian lähellä. Ei oo kyllä yhtä pelottavia kuin Vatanen peilissä. Se on kyllä, sitä kannattaa saatana pelätä. Hämäläinenkin on tottunut siihen, että jos näkee mut peilissä, niin se antaa ihan suosion tilaa. Ei välttämättä yhtään huonompi ratkaisu. On mä näissä gameissa niin kauan ollut vittu, että pitäis teidänkin tietää se saatana. Jos oma kisa meinaa yhtään mitään, niin...
mulkkumutka. Ei nyt toikin tapahtunut. Ei pitää! The leader has just done a 210.00. Last time was 209.18. Se on sitä dirty airi. Siihen voi aina tukeutua. Jep. Ei ne mitään radiovirheitä oo. Se on vaan likasta ilmaa. Seuraavaksi tätä kartingia, niin voitais palata. Kaasu poissa. Miten helvetti tämä on? Tää on ihan käsittämätön, kun mua heiluta koko vitun näyttö. Mennään yhtään mitään tästä tapahtuu. Vuota toi pohja kiinni koko ajan. Olisiko drop-bommi? Loppuks välitys kesken? Helvee. Loppu välitys kesken. Kolisi. Ei kolisi. Ei mitään hajua näistä jarrupaikoista. You way. Vähän nostaa silloin tälleen. Hyvin se menee. Okei, me jarrutaan ihan saadaan joka mutta. Joo, mulla oli ihan sama. Ja sit mä olin paalissa. Omat ei tarvinnut enää. Ei tarvinnut enää jarrutella. Ja Suoma saa jäänyt feisterin kiinni. On. Vähän puuttuu vielä. Vittu, se laittoi muija ajaa ja huutelee siellä paikalla ton Mikko. Se on jo lämpärää sitä helvettiä tapahtuu. Clear on the left side. Ah, joo, se ei ole. Saatana, kun ei meinaa nyt taittuu tää auto näis jyrkis mutkis oikein sillä lailla, kun mä haluisin. Vittu! Tulee sieltä kun tuulis päät. Siit tuli vähän dirty eri. Dirty Harry. Huhu. Ei vittu, on mun välitykset huonommat kuin ei. Tämä mukaan voi päästä kaasu pois, kun mä haluan mätään sen pitkäksi. Ei jumalauta. Oi oi, sori. Hipaasin. Se oli rengas vasten rengasta, oikein vanhana ja formula. Hipaasu. No sehän meni sit siinä. Jes, P3. Jes, P3 renkalla pärjät. Joo, helposti. Ei vittu, pääsi kolmanneksi tässä kisassa. Ladi helppois viehätsä. Mä pitäis yksi ajaa pihalle, vittu. Niistä oli se, miten tän voi päästä noin kovaan mukaan tän mutkaan. Ja saman tien perässä sitten samaan mutkaan ulos. Mitä, onks Josu keulilla jo? Jumalaare. Se meni helvetin hyvin. Tää mä siellä kahtelinkin jo pitkään, mutta sitten kun... Front tires are hot. Hot. Esi Vatane seinää sitten mulla No siis, Vatane houkutteli mut samalla tavalla seinään siinä pitkäs oikeessa jo ekalla kierroksella. Mä houkuttelin ihan itteni. Se ensimmäinen mutka meni vallan mainiosti siihen toiseen. Se olisi täytynyt antaa valuttaa leveämmälle se linja ensimmäisen ulostulosta. Sen takia toinen meni suuriksi. Mulla oli ketti pohja siinä sen verta kiinni, että ei se niinku ees ollu mitään tajua, että se kääntyi siihen. Ihan idiotilini. Täytyy nyt olla se kunnossa. Ei vittu kiinni. No eihän tässä nyt ollaan vittu kuin 5 sekuntia noita. No 6 sekuntia. Vähän päälle. Vittu, mulla on oikea eturenkas ihan vittu kulahtanut jo.
Joo, mulla kun lähti jumala tähän ensimmäisen kahden. Mulla hävit oikein eteen, kun se oikein radaposkeen ekalla kierroksella. Mulla saa vasta neljäs. Ai, et vetää ihan miljoonaa. No juu. Uhuhu, kun meidän sippas innostuu ja vedettiin melkein kanttarista itteni irti. Josh, 3 minuuttia vittu vielä. 3 minuutin muna. Menee aikaa. 2:09:20 näyttäis olevan näillä sankareilla, jotka on elossa vielä. Kyllä on niinku mitään luottoa ei ollu ajaa noin. Jep, sama. Vähän sama kuin siihen Hockenheimiskin, siellä GTL. Ja kyllä siihen nyt on saanut, kun vaikka nyt tarvitaan. Jaha, Faceri spinnaloi. Siis eihän siinä mitään, että autokokeille aktiivisesti tappaa sua, mut kun vittu kantit kokeilee, eihän se ihan samaa nimessä. No siis se on se. No pitkällä nyrrellä se on niinku ihan arkipäivää. No joo. No mut siellä se kuuluu asiaan. Niinpä. No juu. Puskee niin vituusti nyt kun on takarenkaan. Eikö eturenkaan noin kuluneet? Jumalauta, ei meinaa noit hitait saada kääntyä tätä vituun kelkkaa. No sulla on 10 sekuntia käppiä taakse, että... No mut aina täytyy yrittää täysin ajaa, saatana sen vaan saavuttaa mut se, muuten. Urassa sen auton, niin sä voitat tän. Ei oo mitään merkitystä, saatana. Täysi! On pitänyt ajaa. On jo viimeisiä. On kai. Ootsä. Ehkä. On muuten kohtuullisen vammaisen näköistä, kun laittoi se sitä cockpitista steering wheel driverin offiin, niin tässä monitor viewssa niinku rattia liikkuu, mutta kädet liikkuu silti. Eikä. Hätässä. Reiskas siinä sentään joku järki, että... Jep. Siis toi kädet liikkuu niinku siihen, mihin ratti menis, mutta ratti pysyy paikallaan. Ai. Hän ei niin saatanasti, mutta se mitään käy. Niin. No se. Onhan se pankissa töissä, että onhan se kunnon käsiä heiluttaja muutenkin. Joo. Mulla oli Vatasen jalat, mutta omat kädet. Kyllä. Sulle varmaan tuttu ilmaus. Nimimerkistä päätelle. Ei mulle niinkään, mutta niille kilpakumppaneille. Vanha kunnon Josuaak tulee kohta maaliviivan ylitte voittajana ensimmäistä kertaa, ties kuinka helvetin pitkään aikaa. No joo, vuosia satoja on mennyt välissä. Vanha naavaparta on voittanut kerrankin yhden kilpailun vahingossa. Vaitsi, että oliko se siinä? Se oli vihdoin ja viimein siinä. Se oli siinä. Ajattelin vaan, kun lähti taas aika juoksemaan tuolla nurkasta. Joo, lähti 20 tippuun alaspäin, eiköhän se ollut siinä. Joo, se rupesi otti ohjat käsiin toi kone itse. Yes, toinen podium. Vedimmekin saa nopeamman kierroksenkin sä tänään. Sen mä näköjään hävisin Masille, vaikka se kuoli lähtövuorolla. Joo, mä ajoin kato pidemmälle kuin sä, vaikka oli jotain ihan Return to loppy. Millä järjellä tossa se pitää noja 6 sekkaa kovempaa? Sitten mä katon veni sinne johonkin ajan väliin autossa. Joo. Pitää ajaa täysiin. Hetkinen. Niin joo, ja muuten tää olikka semmonen, että mähän oon voittanut 2 kisaa. Oho. Näissä höntsissä.
Niin itseasiassa mäkin. Ensimmäinen oli sen vitun kuplalla, kun nämä muut ulis saatana, kun ei oo pitoa vittu. No ei ollutkaan. Mä voitin ainakin Legendsillä Long Beachissä ja sit mä voitin jonkun toisenkin. Sitten oli toinen oli se... Vitsi tää mun hiiri on ihan tyhmä. Kenen idea ajeltiin Legendsillä Long Beachissä? Se ei ollu ees nyt tää pasken itse asiassa, se toimii aika hyvin. Tyhmempää se oli ihan niillä Formula 3-sillä siellä mun mielestä. Legendsi Long Beachissä ei ollu ees itse yhtään paskempi kombo. Se Formula 3-kisahan oli ihan niinku... oikea sarja. Juu. Se oli niin kunnon meihemi. Esmihän no Long Beachis kans. Niin, no joo, no se on kyllä joo. Ensi viikolla. Taalikka tulee sinne vetää. Ei. Jännityksellä odotellaan, mitä sieltä arvotaan. Lähtikö se tupakalle? Ei, kyllä täällä ollaan. Mutta vittu, tää mun hiiri on hidas. Kato, kun tää G-huppi päivitti itse, se kuoli eikä päivittynyt ikin, niin tää mun hiiri on ihan helvetin hidas. Mä joudun tää rullaamaan niinku 10 kalteria, mä pääsen sentin vasemmalle tai sentin oikealle. Kyllä meidän tiimiläisiä on siellä kolme ainakin ajamassa. Ketää? Korhosen Teemu ja Ristolaisen Sami ja Valkejärven Teemu. No meidän tiimiläisiä vetää Esmi. Pitäisikö meidänkin taulikkomunen näyttää niillä, että miten ajetaan kovaa? Pitäis varmaan joo. Jopa ollaan maikaa mut. No perus glasier. Se on se ihan perinteinen. No niin. Okei. Vitsi kun mä en pysty modeaamaan sessioon, että se on niinku vartti. Et sit täytyy käydä varikolle, jos ei bensiini riitä. Toi on komia. Pysyttiin samaan radalla Interlagoissa, mutta otettiin karttiin rataa. Minkälainen tää on? Ei yhtään tiedä. Ei, me ollaan Interlagoissa. Eikö ollaan? Minkähänlainen tota... Onks te valmiin siellä? AMS 2:ssa on tää varikkokäyntiprosedyyri. Se tekee itsestään, hei olet oo koskenut, niin sen kun meet vaan, niin se korjaa ja vaihtaa renkaat, jos on tarve ja kaikki no, tekee ite. Mut sitten jos sadeet tulee... Voinko sinne ajaa ihan täysin? Kannattaa hidastaa. Mun mielestä siellä ei... oo sitä ei on niinku aaseessa, voi painaa täysin niin, sinne. 500 juu varikko suoraan pystyy vetämään, se on kyllä vähän niinku pöhlöä. Ennen kuin kisa lähtee, sä pystyt muuttaa. Eikö tässä saa hylkäyksen, jos sinne ajaa täysin? Saa. Kyllä okay. Ainakin on tapahtunut virheitä. Onko tässä karkas joku bensamittari? En mä tiedä. Pitää etsiä joku ovelle. Tällähän ajatun, mä laitan 4 tuntia vittu tankkaamatta. 2 tahti piikki, tämähän on kuin jumalalta teininä olis. Niin on. Kyllä. Nyt mä en mene muuten savukkeella, koska mun täytyy etsiä jostain ne oluet saa, kyllä mä en hippannut sisälle, ei tästä tuu mitään saatana. Nyt täällä nykypovilla ei tästä näin mitään. 16 taas. Ai jumalauta, onko se yksi vaihe oikeesti? Joo. Mitä helvettiä, ei tarvitse kuule vaihdella vaihteitakaan. Mä sotan kyllä yhtään. Tää kääntö yleä aika... Hei! Tosa näkyy tossa kartin ratis lukee fuel. Tää kääntö sotan on mukava. 1.1. Mulla ei näy sitä kartin rattia tässä. Pistäkää alaspäin. Fuel 1.1 litra saa oikein kuulee joku digitaalinen. Mistä tällä S-stä? 1.1 litra, no eihän se nyt riitä mihinkään, se saa vaan litra bensaa. Aloittaa toi kääntö sotan, että pienemmälle kuin mitä saatana toimi yhtä. All clear on pit exit. No okay, niin, elikkä... Mulla tuu 700 astetta ja se... Vittu, eikä kamala. You're spinning up your fronts. Joku. Älä lentele heti renkaita. Sota. Joo. Tää on aika sopii. Mitä helvetta? 160. Mulla on siis se auto ja se toimii mulla hyvin. Vittu, mut ei vaan osaa yhtään ajaa. Mun täytyy menettiä ne... Tää on vaikeeta. Olu, et mä ei auta. Onks mä oikeassa paikassa? On se oli prr. Ehkä tuota käytössä, että pitää vähän pirmelillä tai isommin. Vittu mikä tehopiikki. Joo se kestää ennen kuin se saa vauhtia vittu. Sit lähtee meinaa kelaamaan. Ihan järkky tehopiikki. Tää on kyllä niin perus 2 tahti. Ihan jäätävä. Oi sauna! Ei niinku mene mihkään matalilla kierroksella, sitten kun pääsee piikillä, niin menee ihan miljoonaa. Huomasin.
Hei vittu, me ollaan ajettu tätä sateella, saatana, tätä vitun karttia, tätä rataa muistaakseni ehkä. Niin joo. Tää on tää sama versio ollut. Tämä ei ookka, ei ookka sama versio, tämä, vittu. Mäkin oli menossa sitä vaan. Päin persettä, niin. Mut millainen voi vittu olla, ku... Ajaminen näyttää niinku minulla. Ku mulla on ihan oikein. Niinku... Ei sulta alikka neljät näyttöä, ei. Ei. The leader's just done 102.2. Ku semmonen, että saa oli, jos on neljäs näyttö, niin ei toimi lainkaan. Että täytyy neljäs näyttö ottaa irti, saatana poikki ja pinoa, ennen kuin toimii triplat. Joo, ei mulla kuin kolme. Se on kyllä mysteeri. Aika mopo. Ai. Tää onkin aika mopo kyllä, tässä on 28 hevosvoimaa. Ja hevoset tulee vastuuhakeli sit, kun tulee kierroksi ihan vitusti, et... Täällä pitää vaan jotenkin osata pitää toi vauhti. Juu, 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 sillä lailla just, sillä lailla, että on niinku hauska kyllä. Kyllähän tästä bensa loppuu, nyt ei oo enää kuin 0.9 jäljellä. 1.1 oli lähtiäs, pari kerrosta vedetty. Litrahan kestää joku 15 kerrosta. Tarttis vartin kestää. Okay, Josh, need to watch these track limits. Tumaa eksinyt. Hitto, kun ei voi kanttia vetää toi. Ei voi yhtään. Toinen ratti, jos kulkis kovempaa. Joo, pitäis vaihtaa pyörää. No en tiedä. Mä laitan tää turni. Nyt ei tarvii vaihtaa vaihteita, niin haittaa, että vaihde läpät vittuille. Sector one time's okay. Ei tää kyllä... Tää on musta nopeampaa. Tää on ihan järkyttävää. Tää on jo aika mielenkiintoinen kun... Ne superkartit niinku oikeella moottorilla oli aika hauskaa puuhaa. Mä voin olla sitten renkkaa tähän tielle, kun saattaa käydä vähän ylilyöntiä. Oho. Mikä tonne? That's pole. 2 liters left. Left side, clear left. Tää kyllä hyvä, ja sitä pitäis sanoa, että tää on Interlagos, niin... Getting a lot of front wheel spin. On, on. On, on. Härtaan mä nyt. Mä luulen, että mä oon jäänyt ihan väärää versioa tällä kuva. Ei ois kyllä mikään ihme sinänsä. Sector one time is good. Ruoholle puri vois olla kans ihan hyvä valinta tällä radalla. Missä täällä on niinku pääsuori, kun mä en sitä ehkä oikein tiiä. Ennen sitä yhtä neulan silmää. Joo. Niin mäkin väittäisin. Eli mä oon luullu väärää suoraan pääsuorossa. Se on takasuoraan romaan se, missä katsomoo. Time is quick. 10 minutes to go. That's 10 Taisi. Minutes left. Mä en tiedä, mikä äänet on mikäänkin. Takasuoralla on ainakin joku katsomu. Tai mä en tiedä, se on suora tähän hammu. Sector 3 times varikkojen quick. Varikkojen vasemman puolella on se. Tässä vissiin. Pääsuora. Okay, you get lots of wheel spin. Vipper se. Voi on 6. 10 sekuntia kärki voi perkele. Tarvitaan vähän seikkailussa. Mä suunnilleen tiedän minna mutket köntti. Vasen oikein, vasen oikein, vasen oikein. Oikein oikein, vasen oikein, vasen oikein, vasen vasen oikein oikein. No niin, siinähän se tuli. Sector 2 time is okay. Oi, nyt mentiin yli, vähän yli äyrettä oli tulos. Vähän varaus. Mä menen sauhuille, etin ne oluet. Eiks mulla vielä ollut aikaa? Oon 8 minuuttia. Tässä melkein 10 minuuttia. Finfaceri, saatana! Se vetää vielä pallo. Se on niin lähellä. Mulla olisi tarvinnut äsken parantaa, olisi tullut 5-7 alle just, mut ihan sama. Mie savukkeella. Mä mitä, joku 5 sekkaa kärkeä vai? Ei mitään hajuu omasta aavista. Mä pääsin 1-0-1. Varmaan jopa helvettiin.
Mä en edes tiedä mitä Josua mä ajan. 5-6. Tiimi, 3-2 puolta. Paljon mä oon Josua jelees. Phaseri 5-9. Masi 1-0-2. Ei puhuta siitä. Vittu mä oon odeekin hitaampi, ei saata. Tai kääntää. Jännöstä. Täytyy selvästi vähän panostaa tähän ajamiseen. Tää ei jotain ihan kääntää. Nyt edes, jos mä oon teidän edellä, helvettiin. Ootko? Viipersen mä oon viimeinen. Vähän kovempaa. Kyllä muakin vähän hävettäis. Miten tässä pitäis niinku... Me on pysyttää perää tästä tiesi yhtään. En mä osaa ajatella laikaa laikaa. Mikään on ihan liikaa varmaan ratti. Me miekin. Jep. Sama. Liian aikas. Kääntössä on se optimi kääntössä nyt. Mulla on 500, se on liikaa. Tai siis se oli iso mulle. Ei vittu, tai se on lavei vaan helvetissä. Kyllä me käännä muutaman aseita jo verran alta. Joo, siis mä en kyllä käydä likimaikaa kaikkea siitä, mitä mulla on niinku kääntösädettä. Taalikka sen tää takana. Ei saatana. Neljä sekuntia pitäis saa pois niinku ajasta. Joo, aika paljon pyydetty. Kohta loppuu bensa 0.3 jäljellä. Eksyy. Car in front's lap time is at 57.4. Mä en josumakkaan, saatana. The guy behind is just done a 58.1. Pääs mä näköjään 581. Vaikka mä verin viimeisen suoran niinku tuo pitkin nurmikkoa. Niin tuli varmaan sekunti turpaa. Aika sauskaa miten tää niinku poplaa täs parikkoboksissa tää. Niin joo. Mitä vittu? Mitä se ajetaan varikulle itse asiassa? Se on se, että missä sitä ennen sitä vikaa mutkaa lähtee. Okei Josh, 5 minutes to go, 5 minutes left. Tää ei viitti. Miten täällä pitäis vasta tupla kertaa, no, niin. Se on kikkailta. Mä käännän ihan liian aikaisin näihin mutkiin. Ja kun mä ohit. Ne on viimeinen nyt. Sitä ajaa käsittämätön. Mä en osaa yhtään. Mäkään mä teki hallia aika liian paljon. Juu, mä oon ihan päin helvetti. No siis mä radalla. Siis kuuluuks täällä laitteella edes jarruttaa koskaan? Mä mietin vähän samaa. The leader is just done 55.3. Mä oon silloin tanssi. Vissiin parantui vähän tuo aika. Näköjään täällä pystyy spinnaamaankin melkein. Joo, siis kantin päälle kun käännät liikaa, niin se lähtee aika helposti sinne. Kolme minuuttia, hyvin ehti.
täällä on jollakin Hessun mainokset auton perseessä. Mulla on joku Hessu. Kun lähdettiin liikkeelle. Tää on ihan vittu. Ja hajos moottori samaan. Onko mulla lämmöt jossakin taivaassa? Oho. Mistä mä näen moottorin lämmöt? Koneen leves. Paskan möivät. Ei tää yhtään niin paha. Ajoin mä 5533. Näköjään siis pinnaa juu. 5533. Niin. No en mä ihan 3 sekuntia perässä sitten. Vittu. Mä tiedän kuinka kolataan ykkösmutkaa. No sä oot kyllä siinä hyvä. Kyllä. Plus se oli kakkosmutka. Mistä no se joo, se oli kyllä kakkosmutka, joo, totta. That's 2 minutes left, 2 minutes. Mut se oli silti erittäin taidokas kolaus. Ei jäänyt niinku... Mitään, ihan mitään paskaa. Mitään ei jäänyt kyllä niinku. Wow. Itse tilasit, saatana. No se. Se on kyllä ihan totta. Mä kyllä jinksasin sen ihan itse silloin. Ja sä toimitit kyllä niinku viipymättä. Jumala on kakkonen. Ei kulkee. Ei perkele. Terke siinä saatana paikan päällä. Vittu Masikin on painanut ja Facerin kauheet ajat sit tauluun. Hävyttämiin ja Wölfikin nöyryttänyt mun. Facerin ja jäi hampeliaan. Mulla hajosi koneen, mä haluan tietää, että millä mä saan sen kestää. Mites mä pääsen? Mites mä pääsen? Ilma-aukko ei isommaksi. Ei löydy semmoista. Edit setupi. Sun pitää ajaa vähän hiljempaa. Niin älä paina niin paljon kasvua. Advanced setup. Tire gumbad, automatic by weather ja brake pressure ja front downward round on let me make me as puhel mappi on ainut millä vois saada kestää tämä auto. No ei riittänyt, meni se tää josunut. Noi helvetin kanssa. Jäätä vinkas noin vitusti tossa, kai se nyt noilla vitusti. Ei et oo reenannut tää saatana niin maan iänkaikkisesti, kun toinen on tuolla ollut projekteissa. Mä vasta opin tän radan. Suunnilleen mä melkein varmaan minne käänti. Rivet Raini. Preloadi. Mitä laittaa lisää bensaa? Ice breaking chassis. Pystyy no. Pistää. Mä oon pistä 10 pystyy. Litraa. Täys tankki. No mulla on 5 saatana. Siinä tarvii ehkä 2 litraa. Ei. Kyllä mä luulen, että varmaan kahdella niin tai kolmella litraa. Mikä se oli joku minuutin kierros tyyli? Niin. Eikö se joku 2 litraa? Mutta aika pitkä tuo varikolle varikko suora. Tai varikko mutka. Eiks tuolla 2 litralla vartin pääse? Fuelma pisti, joku pistää pienemmällä. Ei tarvi laittaa pienemmällä. Sitten ei vaan kolje. Eikö mä pistä fuelmappiin, jos konekki kestäis K-kisaa? Jos kerran sillä lailla kävi Facerille Donea, mä pistän 0.9. Ja mihin? Tasoitus. Pistin 0.9 fuelmapiin. Ei sitä saanut alemmaksi. Nyt se sanoo mulla 10 litraa, että 96 läpsii. No niin, mut ajattelin nyt kuin julmaa ei kärjestä. Lopettaa. Joo, menee kisa vituus, kun motti räjähtää. En numero, miten mä olin toinen. Onks tää paikalta lähtö? Oh. Mä löysin arvontalipukkeet, jumalauta, mä olin kyllä tulostanut ne juu ja kaikki. Täytyy tehdä se arvonta tossa. Tossa. Arvonta tossa. Tämän kisan jälkeen. Hei, mun täytyy pistää toi chatti juttu, kun ei toi midderikä pääsnyt lainkaan herjaamaan mulle. En mä saa sitä enää päällä. En mä pääse enää. No ei sit. Antaa olla. Midderi vaan herjaa, mutta sä et näe mitä se tulee. Ei, se saa äsken. Nyt. Vittu, ihan rauhassa. Pistetään se tossa sit. Hetken päästä. Ready vaan kaikki, ketkä on valmiina matkaan, niin sitten pääsemme matkaan. Näihin ei kyllä voi olla valmistunut. Tässä ei juomaa, tiedätkö?
Ei, näin ei kyllä voi olla valmis vittu millään. Tää on kyllä vittu huh. Tää ei pari niin kaukana siitä omasta osaamistalueesta kuin voi vaan olla. Phaserikin painaa startia. Tässä on vielä varttiaikaa opetella. Okay, Josh, get ready. Ehkä sen just siinä oppii. Aha. Green, green, green. Kuka jäi ruutuun? Ei tää nyt lähe tästä mun ehtolle. Kuka jäi ruutuun? Phaserin te vaan. Aika moni. Mä jäin ruutuun sen takia, koska mulla on yksi ratti kiinni ja toinen, mikä on oikeesti päällä, missä on vaihteet. Mulla tuli vähän damagea oikeeseen renkaaseen, mut vissiin se ei haittaa, ainakin sillä ei tää sanoo. Mulla ei tullu mitään merkittävää vissi. Mä en joku peräsin heti alussa. Mä jäin paikalle, kun mä en tiedä, että pitää panna kytkin pohjaan, kun laittaa vaihteen. Mä en tehnyt muu, kun painoin kaasua ja pistin kylmän ton vaihteen, kun... Aamo. Kun mä en mäkin kokeilin tehdä, tiedä, että onks tässä kytkin. Mitään. Ui saatana. Oho. Meidän tapahtuu vanha aikaisesti. Mäkin saa näköjään jarrut lukkoa, kun oikein painaa. Joo, kyllä perän saa irti. Asi painaa ihan maisemaa sieltä. Oh. Mikä tässä on, että taas niinku isoseen pitoja yhtään? Rengas saatana. Voi keskellä ajoin. Mulla on, mä ajattelin, että mulla on 4 myyntä saatana. Kiihynny, perkele. Kaks tahti kiihtyy, älä nyt viitti. Mä poikasenakin piti aika paljon sitä kytkintä liuuttaa, että turbokitti lähti mihinkä. Mulla on taas nelitahti Honda, 120.9. Ajokuntikseen vuodelle 76. Se on nelitahti. Nelitahti, mä sanon. Niin. Se on se ongelma siinä. Ei, mulla on 2 moposaha, et se on ihan liikaa. Mulla sit tulee 2 ei oo. Hitto, toi menee huonosti. Mä pyssään tohon melkein tohon mutkaan. Kyllä vajaa tahti on ainoa oikee. Kurma ei kyllä kannata osaa. Tulee kyllä ihan mopoajat mieleen tosta takasuoralla, kun menee tuonne tehopinkille. Joo. Kyllä heti niinku tuli lisää arvoa tääkin ostamiselle. Tollasii rupee muistelemaan yhtäkkiä. Oli se nyt kivaa, kun se derbi leipo. Tein just teillä tehoa piikillä, niin sit vaan sammuin ja sit oli sit siinä. Päästin. Kai se leipo vie sen verran hyvin, että veti taka-akseli lukkoon. Ei sen tämmöinen niin. Sammu vaan, mutta ei mennyt mitenkään lukkoon. The leader has just done a 56.2. Otetaan sitä, milloin tää konekeittä. Niin, katsotaan, jos tänäänkin derbi leipoo. Niin. Spinning up your fronts. Oi vitteen luttu, meni vähän liian pitkäksi toi mytkä. That might be outside track limits. Hei, mun väsyy kädet tässä, herra jumala. Tää menee kyllä urheilusta. Vittu, mitä veivaamista. Tästä tulee kyllä lämmin, joo.
Mut niin, se tuli oikeestikin kartissa, mä muistan, saatana. Ihan loppu helvetti se vartin jälkeen. Tätä on vielä 10 minuuttia jäljellä. Joo, hienoa, hienoa. Oh. Tässä tunnia jäi nyt. Äsken saa ratti vielä pystyyn, kun kartissa on oikeesti. Niin. You got 10 minutes left, 10 minutes to go. Nice one, Josh. You're looking really good, come on, keep your focus. Ei, tää on kyllä oikeesti paha, että se ei juomaa lainkaan. Joo, mäkin hain tosta ne juomingit ja siellä on vielä paikan päällä. Be careful mate, you from breaks are cold. Tähän näette höntsien idea on, että pääsee juomaan sama kuin ajan. Ja nyt jos olet jäänyt kokonaan sen ilon tästä tänä iltana. Mutta pitkä ja tylsä rata ja hitaat autot. Joo, täytyy seuraava pistää viimeinen juomahuipe. Ja Lemanssi. Lemanssi jollakin ikivanhalla minikooperilla. Ai näillä. Ei näillä, ei ikinä enää näillä. Tää, hyvä autohan tää on. Mulla ei tuu vieläkään mitään käsissä, kun sä nähdys ajaa. Kuka saalistaa mua? Täällä mä vaan minä. Mä otan revanssin viime kisassa. Helvetti soikoo. Sitä mä vähän pelkäsin, kun siellä näkyy tuolla oranssin sivumaa, että onko se nyt palautunut siitä lähdöstä perhana. Tuleeko se peissari sieltä vai miljoona kuin perse? Tulee ajaa. Kahdeksan ja puoli minuuttia. Mä innostuin ihan liikaa, kun mä melkein sain joden kiinni. Onneks oli melkein. Joo, mä spinnasin sitten. Tää nyt onneks kääntyy paikallaansa ympäri, niin siinä ei häviä ihan kauheesti. Suota. Mä menin siitä. Ei mennyt tarpeeksi. Kanttarit on kyllä pahoja, varsinkin sisäkanttarit. Oh. Kanttarit on pahoja, varsinkin kaikki kanttarit. Täällä on pari semmoista matalampaa tuolla, mitä uskaltaa niinku vähän valuuttaa sinne, mut kyllä mä ainakin käytän jokaisen kanttarin. No, just kun puhuttiin, että voi käyttää kanttarin, niin sit spinnasin. Aion kanttarin päin. Lennätin näköjään kaikki renkaat tosta. Radat sitä meinasta. Kaas, kun mä ajoin seinää. Mä ajoin renkaan sinne, meni siinä rikki. No mä heitin ne kaikki renkaat, sit tuli näköjään kaas 18 rossaa damage. Mulla tuli 11. Mulla tuli 12 siinä, kun mä ajoin seinää. Mulla on koneessa jo 3 pinnaa. Mullakin. Mulla on 6. Ei, mä en näe edes semmoista, missä se voisi olla mulla. Semmonen informaatio. Nyt on jo 7. Kuka on jättänyt renkaa keskellä tuota tietä niinku? Mä katson ne kaikki ainakin yhdessä kohtaa. Se on tuossa niinku pystys tuossa satana. Keskellä jumalata tietä toi yksi rengas. Jätti komeeksi kaaressa teki yhdestä mutkasta Apexista koko kasa. Nyt mä oon kyllä ihan minne sattuu. On niin varma, että tää mun paska vielä leipoi, on näin hyvässä johossa. No mulla on 11. Saatana! Voi vittu, tää leipoo nyt. Se on jotakin kohtaa tottaa, kun noin turkii se samaakin määrä, että se on menun. Mullakin nousi jo 8. Tää sopii, kun se irti nyt, tää rupee hajo. No mulla on 17. Okei, Josh. No ei tässä ole enää kuin 6 minuuttia jäljellä. Ei auta, kun tää on niinku menee 10 sekunnissa se yksi. No, 5 sekunnissa se yksi. Joo, mulla kans menee samaa tahtia nyt. Se jos on niitä sakeli fylmappuja sillä sääteli, se voittaa. Mä sanoin teille, että tehkää jotain. Kyllä kai Vatanen sen tää sääteli. Kyllä mä otin sen 95. No niin, elikkä mulla on 90 ja sulla on 95. Ei voitettu. Mulla on jo 30 pinnaa tuon Matti Paskisella. Ai, mulla on vasta 16. 19. Mistä näette sä? Tuo
tossa näkyy alanurkassa nuo kaikki mitä on paskana. Ai no, mullakin 19 joku vihreä juttu siellä. No mulla on 35. Olikaa huolestuttaa. Mulla 20 vasta. Mikä tää kestää? Tää auto on kyllä muuta aivan paskan. Mulla on 150 pinnaa tuon kanekin. Kerrankin meni hyvin, sitten on kyllä. Viimeisellä kierroksella. No eiköhän se kaikilla muillakin hajoa yhtä. Oho, ihan samalla. Mä vedin seinään näköjään keskellä suoraan. Mitä vittua täällä puhutaan? Mä ajoin seinää kesken suoraan. Tulee punainen moottori. Missä täällä pääsee varikolle? Mä haluan mennä sinne ennen kuin tää hajoo. Mä voin poistaa sut ennen kuin se hajoo. No tää taas hajota jo. Helppeitä enää kuule. Mäkin menen nyt keltaiselle. Mä spinnasin taas. Punainen. 84. Tää on jälkeen se on vauhtia se. Mulla on 95. 96. 98. No niin, siihen taas. Still there. Eli mun pitää selvitä täällä paskalla autolla joku puolitoista kierrosta, että mä pääsen basista edelleen. Help! Täällä tapahtuu vittu! No auto ajos. Mut miksi sä mun renkaat lensi mun päälle niin yhtäkkiä? Tää kiilasit minut siihen renkaaseen. Oliks sä siellä vasemmalla puolella? Oli. Ei vittu, mä olin ihan varma, että sä tulit oikeesti ulkopuolelta. Mä pyörähin sinne. Oi vittu. Mun täytyy mennä varikon 88 pinnaa moottorissa. Mulla on 80 kanssa. 92. Mistä varikolla pääsee? Mulla on jo lomme. Niin mä ajoin ohitte. Terminal damage, henkinen blown. Joo, mulle se ilmoitti kans vikas mutkassa vittu, et pit in vittu, mä pääsin kakkosmutkaan. En pääsin kakkosmutkaan sun lahossa. Mulla oli siin, mut mä en niinku ymmärtänyt, mistä se varikolla ajetaan vittu. Joo, engine blown. Terminal damage. 2,5 minsa, elikkä ei näin voi vartinkin saa ajaa mitenkään. Just semmosen niinku... 10 minuuttia. Niin, 10 minuuttia. Tää on tyhmä, kun ei sitä pysty muokkaan kesken kaiken tätä vituisesta aina loppuun. Ei vittu, voitto! voitto. Vittu, kukaan nyt voittaa ilman lupaa? Saatan varmaan minuutin johossa, mun sit täällä on. Ei kun me just pääsin hajos moottoriin, pääsin niinku tolleen liruuttaen ohi. Monesko mä olin, kun mä lensin pihalle sen? Facerikin pääsin mun ohitte. Mä en ainakaan ehtinyt pääsee masista ohi ennen kuin mun kone posa. Eli olin mä ainakin 5. Mä olin varmaan viimeinen. Masi on 6. Föfi on 4, ainakin tässä lukee tässä, missä lukee nää ihmiset. Tässä on retardo pitbox. Taalikka ainakin oli järjestä joku puolitoista kierrosta. Juu. Faceri on tässä kärjissä. Ne pisti retireä. Ne pisti retireä ennen muita, nyt mä oon viimeinen. No joo, vittu sama. Great drive, that's a podium. Ai kato P3 kun ret keskeytti viimeisen. Olis pitänyt vähän aikaa. Mulle ei vaihtunut se paikka siitä, vaikka mä retairisin tonne pitillä. Tää tilanne mä just pääsin liruttaen Finfaserin ohi ja sit... Ai saatana. Return to loppu. Sitten otetaan se rauhallinen kombinaatio. Tai no, niin. Rauhallinen ajoneuvo. Ensiksi etsitään rauhallinen ajoneuvo. Alfabetical järjestys. Mikä usella? Mini. Tämä on se... pakilla. Jeesuksen panahan mini. Joo. Onaako sille? Eiku se on sit mini. Taas semmonen, et vähän liian vanha mutkikas rata. Ollaan sitten... En tiedä mikä vittää laittaa. Susu. Vanha Chevy, mikä sieltä löytyy. Sehän on leppiä. Spa sillä pussipysäkillä. Vanhempi spa. Maksullinen. Onko? Oo. Mä oon ehkä ostanut. Mä en. Kerran mä sitä kävin ajelemassa. Mä luulin, että se on ilmanen. Ainakin aina ennen se on ollut maksullinen, en mä tiedä.
En mä tiedä, saanko mä otin tää silloin Early Accessin. Kuuluko siihen jotakin ylimääräistä? Hähähähä! Tämähän me otetaan vittu. Jumalauta. Hän pelottaa jo. Jännityksellä seurataan Mit vielä, ei oo mitään tai muutosta. Se kun Gator missillä taas. Noniin. Tuoko pitäis olla rauhallinen? No näyttäis siltä, se ei ole yhtään hevosvoimia ollu. Sit otetaan vielä joku hassu hauska okay. Rataa. 5-2 numero, mutta ei oo 5-4. Pahaa mieli. Hassu hauska rataa. Ahaa. 500 kiloa ja vähän alle 100 hektaa. No joo, ei tää missä mikä tykki pitäis olla. No eikä tämmönen tamponi tarvi ollakaan. Joku jonnekin pistää tuolla RS-pokuksella vaan. Pistää kun mahdollisimman vähän mutkainen rata. Joo. Ovalia näin. Katsotaan joku sikkan varmalla. Ovalia syvä. Miksei me näin laittu sitä vanhaa interrogaista? Jos pelottelu yhtään niin paljon. Laitaks joku sikariformula vai? Tää on joku Lotus 2-3. 7 mutkaa, onks se tarpeeksi vähän? Joo, se on just hyvä. No jos siitä 2 mies saisi pois, niin ihan jees. En mä tiedä, noin vanhat formulat on ihan vitun pelottavia jo suorallakin. Eikä tää oo formula, kun tää on tämmönen putki, johon toiseen päähän niin. Joku istuu. Ei se oo formula. Se on ihan sanona joku vitun mopo. Se oli samassa osastossa se vitun vanhan mini kanssa. Onhan se on samassa osastossa. Hei! Katotaas, onks mun toi kamera käy. Mun täytyy kattoo toi, pääseks mä nyt tosta niinku sinne. Mistä piti painaa alttia ja tota noin. Nyt mä pääsin tonne ja... Tulis vettä, kun on 3 kisaa ja ollut kuivalla. Niin meinaa se on, kyllä pitäis, luulis et tulis joskus. Niinku silloin syksyllä tuli joka kisassa. Pistäis tota vähän lampi suuremmaks tota hässäkkä ruutuun ja... Ei olla päästy melkein Brasiliasta, ei olla päästy pois. Ei näköjään, tää on oikein Brasilia, se on show. Korona-rajoitukset, niin. Etelä-Afrikasta aloitettiin ja sitten mentiin Brasiliaan, toi. Lukeeko tää sataa, että se on rikolla? Lukeeko tää edes lujempaa tää auto? En tiiä. Se tärisee jatkuvasti tää ratti. Niin tärisee. Mulla on se... Oi vittu! Niin alijohja! Mulla on se... Se täs toi arvo tulille. Kääntö sä edes sitä. Mikäs vitun pökälle täältä edes tuli? Laittaa se kääntösalit takas. Los arvon taas silvu blees. Mä pistän tästä pyörähtelemään arvona. Mun täytyy leikata tai jotenkin repii nää laput nyt tästä. On mulla nyt saattava sakset täällä. Mulla sen palkinnon. Leikkaa nää nyt. Pistetään sitä johonkin tässä kamera niin, että näkyy vähän laaja kuva kulmaa. 60 on näköjään oikea kääntösade tälle vehkeelle. Mites nyt näkyy vielä? Näkyy paremmin. Ei se toimi oikein tässä aina, mutta täytyy laittaa sinne. Tuossa on tommonen kuin peini keskellä tuota auto, niin ei niin mitään. Blidump. Ei se on niin justiinsa. Otetaan tää nyt johonkin tää härdelli show tästä. Misää se mun laturin bagi on? Mä oon sen jossain nähnyt. Ei vittu, kun tää on tää johtoon tää. Mun johto vaan täällä johdossa. Tiltissä. Ei muuten näe yhtään tuota vasemmalle kääntyy, että missä on se apeksia, kun siellä on vaan peili. No mä sanoin justi. Tähän no, saas näköjään laittaa forcea taas vähän lisää. Miltäs nyt näyttäilee? No joo, tää on aika löysä. Löysä force. Tää on arpa, että miten paljon kääntyy tuonne vasemmalle, kun ei nyt tuota kurvi. Ei näy. Ei näy, ei kuulu. Ei oo hyvää. Näkyy. Mä oon tää saakelin johdois. Oi juman kautta mä oon solmus. Ei vitte. Vitte luttu. Nyt laitetaan se kamera käy. Se pistetään. Pysy se siinä. Noni. Oo ei ihan noin kova vaikka. Sitten. Midderi hereille sieltä säätänä. Hän on monta vuotta satana pyytänyt helvetti sitä arvontaa, niin nyt se olisi... Täällä on ovaalia. Tulos melkein ovaalia. En kans ymmärrä sitäkään. Mihin mä ne sakset hukkasin? Kysympä vaan. Siinä.
Tuo vikakurvi on vaikea, kun mitä hajoa, missä se Apexi meni pelin takia. Ok. Näkyykö kameraa? Minä laitan kamera siihen. Näkyykö? Näkyykö siinä sitten kamerassa? Se on tämmönen rata. Virallinen arvonta! Airacingin Höntsäkap Season 5 arvonta on unohtunut tehdä. Teemme sen nyt. Ja vittu tää rata oikein on. Elikkä, leikkaamme tästä nämä. Tuo viimeinen mutka on tiukempi, miltä se näyttää. Niin joo. Jokainen en voi ajaa tiukempi seinään tällä autolla. Mäkin pääsin. Todi. Ho. Näköjään joo, vika mutka on vähän tiukempi, noin, miltä näyttää. Pois. Edes kube ei pelastanut. Mikähän tää näyttää alkaa syntää kurvi. Siinä ovat nämä lipukkeet. Näkyykö se siinä kamerassa? Aika huonosti näkyy. Nyt ne näkyvät siinä. Kamerat, lipukkeet ovat siinä. Hienoa. Sitten tarvitaan joku hattu tai vastaava show, mihin ne laitetaan piiloon, että mä näen niitä. Eikö mä tee tälläin? Laitan ne noin päin, eikö pistetään tuolla laitosta neljään osaan, noin. No niin, ja noin, ja noin, ja noin, ja noin. Noin, ja noin. Ja noin, ja noin. Ainakin rauhallinen aja. Okay Josh, 10 minutes to go. Noin ja noin, 10 minuuttia aikaa jäljellä, hienoa. Ja noin. Ja noin. Ne ovat kaikki siinä. Sitten sekoitamme ne. Oho. Arvontalipukkeet tässä. Sekoitellaan ne, näettekö te ne? Suflaamme ne tässä näin, niin kuin vanhat kunnon korttipakan kortit. Ta-ta-da-da. Näin. Ja minä olen tässä. Tässä ovat lipukkeet. Minä en näe niitä. Niin kuin ette näettekään. Ne ovat siinä läjässä. Hienossa läjässä. Näkyykö? Ne ovat aivan läjässä. Otamme yhden täältä randomina. Minä katson poispäin. Ja käännän kamera tästä. Minä katson tuonne, ja sitten minä käännän kameran tuonne, ja minä katson edelleen sinne. Se on totta. Katseeni on eri suuntaan. Pistän tämän tänne, ja otan tästä silmät kiinni. Ja kärkee. Otan tämän. Tämän otan. Katsotaan, mikä siitä paljastuu. Ketä voittaa arvonnan, se paljastuu juuri tuota pikaa. Kolon mittari. Katsotaan. Meikäläinen voitti itse. Mitä vittu? Totta se on. Hajotkaa siihen. Vinden on pahoittanut mielensä. Okei, otetaan toinen. Mä voitin itse vittu. Ei sitä lasketa. Oi vittu. Kerrankin olisi voittanut jotain. Otetaan toinen. Tämä. Tämä se on. Sammitter. Vaadin uuden ja joo, kusetus. Se on tulossa. Noni, vittu. Mikko Lahtinen. Ei valata. Se voitti. Mä sanoin. Oikein vittu. Noni. Ilo ja onnen päivä. Ilo ja onnen päivä. Hän sai mitä hän halusi. Ei jos kannattanut ottaa uusi. Kerrankin olisi säästänyt saakeli 15 kämmerin dollaria. Nyt ei ole kämmerissä, niin täytyy saada tämä
ajelun jälkeen pistää kuule midderin, sieltä tulee maan se sun palkinto. Palkinto, nyt löytää. Älä merkele. Laitetaan tää Fasegami johonkin kuvaamaan mun toilailuja, niin saatana. No en mä oo sekuntiikaan, jolle sitä riittää. Mä en oo vielä ajanut metriikä, niin oi saatana, pysyis nyt siin kekko. Kekko lisko. Joo, aika helppo jettu. Nobotti. Mä offroadia. No niin. Pode dominoi. Jaha, jaha, jaha. Johtoni. Missä se nyt on? Oliko mä oon jäljessä? Mä oonko neljänten? Noin. Hei, se meni vahingossa ihan suht hyvään paikkaankin. Mistä me vähän alemmaks tää, jos saadaan. Ups. Ja vähän ylemmäs. The leader has just done a 124.7. Mä en enää dominoi. Sit mennään ajamaan. Ei saatana. Masi on reenannu. Vartioi tässä niin kauan. Midderi. Midderi vanha veijari vartioi, hän saa tota noin niin palkintonsa, juu. Pistetään tää pienemmältä hullu. Hullu mies. Melkoista hulluttelua kyllä. No niin. Oli vielä aika huono kierros. Start. Joku vähän hiekotakin eteen. Se. On tässä jo aika paljon tyhjää. Omassakin ajassa. Äijät ajaa täällä ihan tosissaan. Onks tää hyvä, hyvän tuntunen auto ajaa vai? On, mutta ei tästä... Miks toi peili on tuossa edessä? Jokainen mutta kääntee nelivasteen. Joka mutka on suunnilleen arvata, että milloin käännetään. Tai sit vilkas täältä oikealta, niinku tavallaan. Täällä on meikkauspeili, saatana. Oh. Oho, tämähän puskee ku pieni pähkinäpussi. No niin, mä sanoin, et saakeli on hiova. Vittu, mä vedin tosta saakeli yhden kyltin läpi itse. Oho, purkki voi olla kovin yliohjaava. Vöfikin meinas tullut kyljestä läpi, kun mä oon seikaalen täällä, kun mikäänkin saatana invalidi. No niin. Ohi voi vielä aikaakin 4 minuuttia 34 sekuntia. Edelleenkin, mistä mä saan sen jarru taso mittarin tähän? Ei sitä tarvi näin tuntuvalla vaan. No joo, kyllä se sit kuulee, kun alkaa... Olis se hauska tietää silti, että missä me mennään. Olkoon menneeks. Brrrr! Oli joku, meni toinenkin opi. Se onneks kun 4 vaihetta. Joo, ei joudu niin paljon suflailemaan näitä. Oi vitsikö tää puskee kuin mikäänkin. Täytyy varmaan tota jarrulla mennä sit sisään mutkaa enempi. Joo, incidentti tuli. Voi voi. Hups. Vittu, se on karkki. Ei. Seinä. Seinä on ihan hyvä. Ai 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 ai. Häröviiva tosa menee varjo. Ykkösmutkaa saakeli vaikke. Mä en oo vielä varma mikä on ykkösmutka. No se on vähän vaan, joo se on kaksosainen vähän niin. Niin. Arrrrk! Ei täyty millään siihen. Se ensimmäinen osa on helppo. Niin, se loppu tuntuu, että se oli jo pienin perusti. Niin periaattees kurinen next, mutta tässä on kyllä fiksumpi kuin tuossa siinä Project Cars 2. Mun mielestä tää on nyt vissiin päivittynytkin, että tässä on vähän erilainen tää ja rangaistusjärjestelmä.
2 minutes to go. 2 minutes. No niin, Lodus 23 vai mikä tää oli? Joku sellainen. Huomaatko mitä kaikki hiljeni, missä tuli juttunut? Joo. Hyvät jutut meni. Suvi suun. Juu, meni ihan vituis koko homma. Ei mitään, mä tapan kaikki sinne kolmas mutkaan. Ne on ai. Mä lähden tosta perältä Josun kanssa täältä. No ei, te lähdin. Mä oon kaivut tupakalla, niin ajan. Vielä kerkeä ajaa yhdenkin, joka harjoittelukierros. Tosta yhden böfi voi työntää seinille T1:sen. Se on aika vaikea se T1:nen kun lähtee työntämään, tossa se on vauhtia siinä. Se on aika kaamu. No T2:sen sitten. Sekin. Kyllä kun saa hyvät runit siihen, niin kyllähän sieltä onnistuu. Mitä mietit, tavata? You're 10th off the pace in sector 1. Hello, vehicle specific FFP näköjään. Oh vai? On. Mielenkiintoista. Sen saa yli 100%. Oisko siellä? 123.5. Nimi on 50. Missä semmonen on? Vehiklissä tuu. Aa, se on siellä. Vitun kovaa nää pitää päästä. Aivan vitun kovaa. Ai tuo aika yrittää vaan. Teidän ei kyllä täällä ajaa yhtään. Editse tuu, se on heti eka sivulla sinne aivan keskellä. Mitä näille pitää säätä? En säädä kyllä mitään, ihan sama. Ah! Mazii kiilas kärkeen. Sain, saanko mä yhden kierroksen ajaa? Sain mä yhden kierroksen ajaa, jee! Hävisit mulle vaikka kuinka paljon. Joo. valtavasti häviö. Hän on levällään, Mazii painaa haneen ja sit tossa on tota... Mä oon tullut vikaan sektoriin, ihan miljoona. Joo, mä oon muistanut niitä viimeisiä sektoreita, koska tulee mutka vielä. No, mä ajattelin, että... Mä odentaa vähän imuja, kun mä tein taktista ja lähdin sen perään vetä. Mä oon näköjään hävinnyt ykkös- ja kolmas sektorilla niinku sekunnin molemmissa. Joo, mä olin ykkös sektorilla vaan parikymppää perässä. Vähän reilu. Kyllä mä hävin tasaisesti sen puoli sekuntia joka vitu se. Joka sektorilla Josu hävisi sen 2 sekuntia. Joo, se viimeinen sektori meni aika pieleen. Hyvä, kun pysyy radalla. No sit sä 4 muuten. Ei oo mitään väliä. Äijä treenas 3 kertaa enemmän. Äijä treenas 3 kertaa enemmän kuin meikäläinen. Mä kerisin 5 minuuttia veivaamaan. Mä yllätän teidät kaikki tässä kilpailun lähdössä. Tässä ylläri on semmoinen ylläripommi. Ullatuus! Ketä ootellaan? Ullatuus! Ullatuus. Vatanen sauhuilta, se on sisään sieltä. Tää on kyllä viimeinen ajo. Sen jälkeen mä rupean nauttimaan virvokkeita ja etin sen midderin, miten se tuossa dollar-palkinto laitetaan. Watch for the lights. En tällä lähettää. Appulattia. Vaihde päälle ja kytki pohjaa ja sit lähdetään jo kotoa, mikä lähtö, saatano! Ei vittu, rip. Heti saatana otettiin 1 ainakin ehkä. Me puolikassia. Otettiin 2 melkein. Car rain. Yeah, he's still there. Kun tulee miljoonaa takaa. Oi vittu. He's still there. Ei jos nyt hirveesti seinä. Keep it steady, still there. Still there. Right,
Jaha. Oho, sori, hipasin vähän. Hipasin vähän tota... Still there. Mitäs? Masi on kolmante. Eikö missä se on? Tässä mä asun vielä. Jaa! No mitäs toi Vatane on kolmanten tossa? Eikö mitä helvettiä sä? Sun piti olla paaluulla. Mitä helvettiä tapahtuu? Still there. Kyllä kai huonoin lähe, ja sit mentiin rinnakkain tässä kakkoskipkassa ja lähti henkiin. Ai, sori. Ei tää satana paskala jää meinaa kääntyä sillä lailla, et sais jätetty sun tilaa. Kun me tulin peräs. Toi on nyt tosi leveä linja tohon mutkaan. Hana! Lights clear. Kulje! Elikkä nyt mä voisin laitteita nähdä millain tässä harjoitellaan ajamaan tää mutka. Aha, sii kohtaa jarrutellaan jo ja sit pistetään vissiin vähän kolmosta pyskälää ja kaasuu vitusti, no niin. Tää on vähän epätasainen tää lähtösuora. Mulla on jo varmaan motti tässäkin sen mittaan. Ottaa aika paljon itteensä. Kahta tätä prosenttien nousemista. Älä aja niin imuis. Uuuui. Help! Help! Vittu, ei se pitänyt se nurmikko. Sillä lailla mitä mä ajattelin. Mä juttu. En oo suskanut. Surkeeta. Mä menisin. Oho, sieltä yritetään kiilata selvästi. Jaa, ja vielä vittu, hän tulee sieltä satana! Millä vitu satana? Vitu ninja syöksyllä hän tuli sieltä satana vitu. Perkele. Sä käänsit mut oikein päin ja sitten mä asuin sun uudestaan. Vittu, kun mä olin sun ohitteessa, en mä koskenut mun mielestä sun, mutta äijä sai jotenkin se vielä niinku pompsahtamaan sillä lailla, että tuli nokka vielä sieltä kimppuun. Tuuks sieltä? No pikku hiljaa, kun vittu sai tämä vempelä eteen. Oikeet shootaa. Mä oottelen sua, ajetaan kilpaa. Hetki. Osu sitä höntsä meininkiä, saatana. Perkele, kun näet kääntyy aina koko ajan tän vasemmalla ja mutkat. Satana. Niin kääntyy. Täällä on järkyttävää. Kukahan on autojen radan valinnut? Ei mä muista enää. Ai niin saakin, koko ajan tommonen joku rotta laatikos. Ei osaa vaihtaa vaihteet. Tarvitsi opetella jarruttaa sillä oikein jalalla, mut sit ei tuu kyllä mitään. You've just done a... Miten tuu kyllä lasta eikä paskaa? Mä en nää mitään. Suotana! Ihan mä ei käänny yhtään tää lait. Ei käännykään. Come on Josh, good stuff, keep it coming. Nyt pysyt siinä saatanan nurmikolla, ei. Tai siis kantilla. Mä päätin niinku etsikkaanäjä ihan, like mutta vähemmän kuin muut. Ei tule mitään penaltia. Aijaa. Sanottiin vaan, pitää sijoitus antaa takaisin, mutta mähän annoin. Nonni, se on reilu. Tuleeks sä taalikka sieltä? Mitä vittu, me piti kilpaa ajaa? En mä osaa. Nyt opettelet äkkiä. Selkeä. Otetaan noin kiinni noin keijot. Ei oo nyt tähän päässyt näin käymään Vatanea toisina. Ui saatana, ja taas toi yllättää mut toi mutka, kun toi vitu peili blokkaa sen koko perkeleen mutka. Mä tulin peläs. Ei sen takia mä oon tiputtanut, tiiätsä. Yhdessä autossa oli ongelmia, kun ei nähnyt saatana sieltä takata mitään, niin nostettiin saatana kulmaa, mutta vähän mä laskin sitä. Mä katson, että peili oli. Hei mä katon muuten nyt se yli, mä nosti. Sekin on yksi vaihtoehto. Mä itseasiassa kans just nyt kun mainitsit, niin nostin sitä vähän sen. Joo. Helpottu hiukan helvetisti. Mä näinköhän mun vaihdelaatikko tässä jossain kohtaa rikki, kun koko ajan mä ruukustan siellä. Oh! Mulla haukaan tuo mun koneen ennen kuin vaan. Ei kai. Ups. Kyllä karkas. Oho. Tulees nyt herran jumala. Me ei pitää ajaa noin damagea. Edes menevät kii. Joku on aika jo saanut meitä jo kiinni. Kuka on ne lientelit? Oon, mitä sulla koko aika? Joo. Mä luulen, että me etsiin kolmesta.
Oi ja taas. Mikä näitä vaivaa näitä mutkia? You're out of track limits there. Bro. Mitä helvettiä, ei tänne mahu! No, olehan sen tilaa vaikka miten saatanasta. No nythän se meni vähän paremmin kuin näki, että missä ja koska se mutka tulee. Ei mitään haju, mitä tässä mun vasemmalta tapahtuu. Good luck, that's your quickest today. Mutka päälle, saatana. Mistä sellaisen saa? Tutka! Ei mitään tutkia tarvittu. Ennen kuin vanhaa. Mutta taas näyttää lisää, niin sit näkee. Mulla tämä on yksi ultra vai täs, mutta ei tässä ole tarpeeksi kuulomaa. No siihen kaksi näyttöä lisää, sitten tää alkaa olla hyppistä. Joo, no, pari ultra wide lisää siihen. Hana! Joko sä nyt täällä luovutetaan, meneekö sä varikoon nukkumaan vai juopattelemaan? Kyllä mä oon täällä perässä vielä, mä oon vaan hidas. Vittuu. Kaikki jätkät siinä edessä kynti kyllä ton mutkalle. Kyllä mä jos oon täällä, mutta mä oon vaan ihan vittu hidas. Your rear brakes are cold, be careful. Käänny nyt saatana, vittu mä menen täältä aina tän mutkan tää nurmikon kautta. We're out of track limits there. Help! Vähän kyllä tekis kaljaa mieleen, että vois pitää melkein parkkiin hetkeksi hakee lisää. No mä ainakin kävin täällä nurmikolla. Jaa, Josu antoi vähän tasotusta. Joo, oikein kunnolla vittu. Pyöri tossa kun puolukka pillus tuolla nurmikolla, ei saatana. Oikein vitu huolella. Toi mutka on mun alkiilleen kantapään verran se koko aika niinku ihan saatana siinä nurmikolla. Mä en tajuu, että satana siihen pitäisi jarruttaa. Olisi tarvinnut kereetä reenaamaan tätä rathaa kaksi kertaa enemmän. Ei se reenaaminen kyllä auta yhtään. Ei, mä oon huomannut sama. On mitään. Mä en meinaa ainakaan osaa tätä yhtään sen paremmin, mitä vartti sitten. Joo, ihan kuten sama auto. Samat mustat ne on, mitkä me 4V. Vaikka luulet sitä oppis kyllä. Bro! Voisin sitä kuvitella, mutta... Track limit warning 1/50. Joo, 50 on raja joo, siellä asetuksessa oli. Että aika paljon saa yrittää oikoo. Eiku tää ei ihan kauhean helposti niinku penaali anna. Ei. Nyt tää on se mun akilleen kantapää tää, mutta nyt tiukasti vaan siit... Oi, saatana pysy asfaltilla! Uulala! Ota vauhtia pois. Mama siitä. Ei se nopeeta ollu, pysy sen tiellä. Ei, just se vähän se meni pieleen. Se lopussa ei pelastettu, et pysy tiellä sentään. Niin on tiukka vähän. Tää sit meneekin. No joo niin, ja veti sen. Mä tulin peräässä. Mä käytiin koko Herra 48. Kauheet imut saa täällä näköjään. Still there. He's still there. You're clear on the left side. Mikä pulkka tää eikö vaan? On your left. Ai se on vieläkin siellä. Kannat olla aika leveillä linjalla. Kaikki kolme taas edes. Tää on se linja. Kyllä mä olin vielä, en mennyt nurmille asti kai, ainakaan paljon. No joo, se oli... Eka meni vähän ehkä ja toinen vähän enemmän ja kolmas. Ei nyt... Kaikista eniten. Jaha. Mä osuin johon. Katsotaan osuuks jostain mutkan nytte. Eikä ei ollut mitään mahdollisuutta, kun kääntää vaan päin. Niin. Joo, kato, mä opin. Mä olen vielä niin nuori koira, että mä opin uudet temput. On se kyllä melkoinen. Melkoinen seppä. Käänsi vaan muutkaa apeksi ja siinä olikin auto eessä. Ja sit se oli vaan muuten kohtaa ajaa päin silleen, että ei... Tää laite ei kyllä käänny niinku lainkaan. Ei oikein, ei vetä oikein nurmikon kautta saatana täysiin. Onneks tää pelis pystyy vetää nurtsillakin ihan miljoonaa.
Ei joo. Paljon hidastanut meinaa. Joo, ei oo sillä lailla, että se olisi niinku saippuakin liukkaampaa. Ai, esinkin se olisi ollut ihan varma kuolema. Joo. Tällaisella nurmikkapommilla. Jollakin on takana kauhea kiire. Se on hirveellä syötellä. Voi yrittää. Häh? Voitte pojat kolistella siinä edessä toiselle pihalle. No mä oon sillä posataan kone kuitenkin niin ihan sama. Niin no. En yllättis. On tää kohta jo 20 pinnaa kulunut. Ei se kerkeä posahtaa. Saatana, ei se mennyt ihan kolmosella sitä niinku liikaa, mitä mä kuvisteli. Mitä vittua sä teet sille koneelle? Niinpä. Varmaan kierrättää liian pitkälle ja vaihtaa alas liian aikaisin. Ai olla. Kolmosella hinkkaa jumala tos, mä vittu kun tää ei kulje. Hän Josu otti e-sporttiliin hetken. Joo, mä otin kans vittu, se meni satana, niin mä ajattelin, että vittu antaa mennä helvetti, kun ei se taitu saatana, niin ei taitu. Mä ei sit tainnu ees offtrackin. Ei. Tää on vissiin vähän niin maastoauto, että tän kanssa voi vetää vähän. Kun ei tässä oo teho, et se lähtis käsistä, vaikka meneekin vähän lyhyesti. Tää on kyllä hirveä laite. Miten niin? Tää on periaatteessa ihan hauska periaatteessa. Tää on vaan vähän helvetin sukkelaa niinku toi. Ei meinaa kääntyy vaan. Niin no periaatteessa parvekkeelta hyppääminenkin vähän kivaa. No ei se nyt voi sillain sanoa. Tämähän on klassikko auto. Vihän tuonne kunnon racing greeni. Eihän siinä hyppäämis mitään vikaa. Ja punainen ratti, miettikää nyt. Kaatilakomi. That's 2 minutes left. 2 minutes. No niin. Kyllä on heikoks mennyt, kun Josukin menee ihan maisemaan. Joo. Äijän täytyy ottaa tota automobiilista 2 ajotunteja. Täytyis varmaan joo. Ei. Saas noi triplat säädettyy niinku jotenkin järkevästi, niin... Ei... Ois niin hämmentävän näköistä kattoo sivunäyttöihin, kun... On niinku 10 senttiä mä mielessä kaikki. Mä voin kuvitella, että sä tiiäks sä ehkä vois jopa mennä kuntoon ihan, kun sä... Sammutat koko satanan laitteisto ja laitat uudestaan pää, koska... Kyllä niinku periaatteessa niitten kuuluis ihan toimii... Ja kaikille mä en kerran toiminutkin ihan sillai... No sillai kun kuuluukin periaatteessa. Joo. Tässä pelissä ne on näytöt ollut kaikkein helpoin. Et en tiedä, se on niin hämärä oli kyllä, et siinä on tuolla. Joo, siis mulla on ihan päin helvettiä noin. Tai se taivaa. On joku satana Windowsin joku taas tehnyt joku, tai sit joku ihmeellinen, mut et... Ei ole mikään ensimmäinen kerta, että sä pelissä rupeis toimimaan joku, kun satana käynnistää koko paska uusiksi. No, mä todennäköisesti käynnistän tämän pelin uusiksi seuraavan kerran viikon päästä. Jep. Mitäs sit tapahtuu? Heitä uudesta. Niin. En tiedä kans, pitäisikö ajaa välillä iRacingia joku... No ei vitussa täydy. Pitäis. Mä... Muutenkin tosi saatana ihme idea viime viikolla, sitä saatana missä... GT-vehkeitä. Oli siellä vittu hänetsä päällä silloin kun ne F3-sitkin, mut ei sillä ajettu kun jumalata yks semmonen 15 minuutin kisa silloin. No joo, mutta 4 tuntia vittu yhtä saatana samaan paskaan. Helvetti. No joo. Mutta tässä on nyt siinä kato siinä. Tässä on nyt mietinnässä, mitä tässä täytyy oikein touhuttaa. Ei sitä tiedä kyllä. Tarttis saada muutama kuski tänne jostain haalittuun lisää, niin olisi paljon hauskempaa. Mene sinne saatana kauppaamaan tätä, missä on kauppasti. Vittu. Kaikkea muutakin. No ei sieltä tullut montaakaan kuskia.
Eikä noin vitu, ei satana! Pässit tuu tänne, saatana. Tätä helvetin... Kukkaa meinaa hommat tätä vitu laitosta. Tarkkovi! Menihän tää pulkka maaliin. Mikä se oli potentiaali pojilla siinä edessä? Mistä semmosenkin näkee? 1-3-2. Se kymppä oli eroa. 1-2-3-1-3-2. Niin. Mistähän tollastakin näkee? Niinpä. Ei ollu 1-2-3-5. Oli mulla sen tää fast. En minä tiedä. Tossa myös näkyy kaikki muu. Mulla on potentiaali 2-4-3. Joo, eiköhän tää riitä tätä laatua. Oi voi sentää. Tää on kyllä 500 ja helvetin perse. Hei, Wurfin kanssa mä ajoin melkein samaan best läpi. Wurfi on jo vähän lujempaa. Tosti jäi vittu 60 puuttuu niinku optimaalista. Mihinkään vittu sekin hävi? En tiedä. Ainakin voitin taalikan. Se on voitto. Onneks olkoon. Mahotonta menoa. Voit ottaa shotin fireballin sen kunniaksi. Return to Kalkkara käärme. Pistämme AMS2 pakettiin saakeli. Ja Alt-F4 OK toimii. Äkkiä kai. Ei muuten toiminutkaan. Exit. Exit all sessions. Alt-F4 ei toiminut. Tain syystä. Eikö? Ei. Mä oon pet. I racing. Memberi saitiin. Mun piti ajaa... Kaikki on broke. Viljo Palikan piti ajaa IMSAa tällä viikolla, mutta... Onko näin? Mä en jaksanut grindata. Tota, safety ratingin ylös sille, niin ei pääsy. Mikä sillä ratana? Imola. Mikä saatana haukutus se nyt oli? Mistä se me tehdään nyt se? Se. Onhan sitä Imolaa vois mennä. Gift card. Pitäis nostaa A-ratingin 4.5K, niin sit ois hyvä. Niin, sit sulla ois sentään yhtä paljon edes kuin mulla. Gift A-racing dollars. Se on se tavoite. Sulla taitaa olla jo apaat saman verran, mitä Jukalla on. 4.2 vai 3, en muista. Vipers. Olis Jukalla, ei tullut katsottu. Jukalla on jotain samaa luokkaa, Venäs. Tsekkaa. Mikko Lahtinen löytyi. Nyt on mitään tähti hetki, se on nukahtanut. Ei kun se elossa. Jukalla on 4.276. Nikki Tiimillä on kyllä hieno klippi siitä, kun Jukka kolataan hyvin yhä sendunkissa sulossa. Silloin kun se ajoi veltas, kun mä enkä ruutulippu reisingissä. Mikä vittu tän tuli? Yes. Sä oot jättänyt Juka jo Tomu ihan heittämällä. 20 aeretin. Ah no niin. Tää. Voit. Osaaks kirjoittaa? Season 5 arvona voit. Upeaa. In-card design. Ai täällä on tämmösiä, mä en oo huomannutkaan. Ei jumalauta. Mitäs vitu aittaa sä oot joskus tehnyt? Häh? Siis, tämmöset saatanan peltivarastoa. Tämmöset pihaa vajaa. Joo. Ensimmäinen on tulos. Ja sitten täytyy tehdä toinen kato, kun se autotalli oli niin täynnä. Polkupyörät vie toisen sen autotallin paikan. Toisen puoleen jo kokonaan. Eikä niitä ulkoa voi pitää. Siis helpompihan olisi ollut... Niin mä löysin halvalla. Tiedä, että se kontti. Helpompaa olisi vaan laittaa kaikki polkupyörät kierrätykseen. Niin, mutta sitten ei voi ajaa. Siis ihan oikeasti mä olisin tohon vittu ostaa joku vanha kontti. En mä ajaa niin kerran kesässä ehkä käy kapakas, jos kapakka auki viime kesänä ei käytykään. Miten se vanha kontti? Vittu mahtuu. No juu, mutta... Ensinnäkin A, sitä ei olisi saanut takaa pihalle, koska meillä on niin joku idiootti suunnitellut tämä systeemi, että ei ole konti, ei ole edes henkilöauton mentävää reittiä takapihalle.
iso pilkki, niin se nostaa sen talon yli. No aika saatana iso saa sit olla. Pilkki. No eipä nyt oikeastaan tommonen pieni tota... Pilkki, pieni kontti, mikä termi? Se on monta tonni. Se on pilkki. Pilkki. Se on pilkki. Pilkki on... Noin vittu. Se vittu on pilkki, se on ihan... On raapun loppu, middereis, heru, satana. Vittu, mistä mä pääsen nyt takaisin siihen äskeiseen tilanteeseen? Vittu, mun täytyy ottaa on. Toinen kortti käyttöön. Vittu, mun on sanan luottokortti. Taas satana, joku on käyttänyt sen loppuun. Pilkki. Pilkki voi olla vähän no joo, isompi. Mutta se ei olisi se ehkä kelvannut se kontti niin kuin, tota, designiin, takapihan designiin. Että olisi voinut tulla tota, huono katse. Mitä punaiset tai mustaksi? Eikö varmaan olisi ollut kalliimpi semmoinen sana kontti? Vai saa niitä jostain ilmaiseksi? Ei vittu. No niin, huono kunto siitä tyyli saa, että tota, vie pois. Toki se pilkki maksaa vähän enemmän sitten. No juu. Suhteena sekin on halpa. No joo, niin. En mä usko, että suhteella on säkylä ja mikään halpaa pilkki. Onko tarkoitatko sieltä kaivuria? Ei, vaan siis... nosturi. Niin just. Nosturi, joku auto. Siis tommonen tuota, tuokki, missä on niin kuin nostin. Niin. Kuorma-auto. Niin. Aivan, niissä on semmosia, niin kuin semmosia tiedätkö, millä voi nostella niitä asioita paikasta A paikkaan B. Ja sä voit kuljettaa sillä myös niin kuin kamaa, et se ei ole tommonen pekkanistakaan niin kuin auto. Joo, sitä mä tarkoitin, että ei se ole semmonen vitun vempele, kun tulee jostain 120. Niin, siis sillä samalla autolla voi kuljettaa sen kontin ja siinä on se kunnon hiappi, millä voi sen nostella. Joo. Mä olen käyttänyt vaan noita, vaan koukkunostolaite kuorma-autoa. En minä tiedä, että muistanut, että on sellaisia tuollaisiakin kuorma-autoja. No, mutta koukkunostolaite autossakin voi olla pilkki. Voi olla, siis, mutta ei meillä ole ollut todellakaan siis mitään pilkkejä. Siis sehän on vittu, mikä termi. No, niinhän se on. Niin no, tavallaan. Kyllä. Niinhän se on. Mikko Lahtinen, mistä sen uudestaan? Tämä uudet tekstit. Nyt sä tiedät, mistä me puhuttiin. Hyvä, koska uusi termi. Pilkki on, meillä on kyllä pilkkiä tuolla järven jäällä. Ja pilkkejä. Kyllä meilläpäin nuo pilkit kulkee ihan niin pitkin vuotta. Että tai ei ole, pilkit kulkee kolmella tai neljällä akselilla. Toi on välttämättä. Väkisinkin. Toi on ihan taatusta, joku helsinkiläistä keksintö toi pilkki. Ei sitä kukaan muu käytä tuosta saa termiä. Ei joo. Oh. Mä oon tamperelainen. No vittu. Kyllä se on ihan niin. Se on kaupunkilaisen keksintö. Se on aina nosturi. Se on yleismaailmallinen. Asia selvä. Pilkki. Englannissakin se on pilkki, saatana, ja sillä siisti. Oh. Helvetti. Okei, okay. Uskon. Mitä muuten pilkki on englanniksi, vittu? Eikö se ole? Ei semmoista olekaan I englanniksi. Ice fishing. Joo, vastaava. Niin ei niillä ole semmoista sanaa, että se on niin köyhiä. Ei niillä ole kunnon pilkkisanaa. Höntsäkäpsi. Mutta ranskaksi on joku le pilkki. Le pille, riippuukko. Toi, continental mä payment. Kosmopolitiikki taas. Ei helppi. Mitäs se on? Espanjaksi. Vittu midderi saatana, se onkin arvokasta, kun sä katsot mun riimeen valota. Sun pitäis maksaa mulle, helvetti. Yrittää tinkiä sen kunnon vittu intoa. Mun täytyy edes kattoo vittu, mulla on satana kyllä jumalautta aika vittu niin satana köyhä tää mun elämäni jumalauta. Tää autolla jättää lantteen siirtelemään. Joni, taas oli jäänyt vittu 30 senttiä vajaaks. Nyt tehdä tili siirto. Ei saata. Nonni, satana. Mä en tykkää tämmöisestä rahan kanssa pelaamista. Voi virtuaalivaluutan kanssa pelaamisesta. Mä tykkään tämmöisestä setelirahaa leikistä. Sinne meni kuule sen siljen tien, saatana. Sä voitte olisi riittänyt, ne on ihan dollareita, nehän on vähemmän kuin eurot, eikö se ole? Eikö semmoinen kurssi ole? Näin on. Tattarana, onnea! Bleet, saatana! Bileet! Tuostahan kämmi kanssa vielä oma osassa välistä. Piikki auki, nyt on vissyveina. Ei vielä. Ei ole mitään. Ei ota, tässä on ihan, että... Femptone menee ihan suoraan. Ei ota mitään mun mielestä välistä. Mitään välivätyspalkki on. Se menee mun ihan suoraan. Mun mielestä silloin laittoi mulle kans niitä saatana ja ei muuten tullut ihan kaikki. Mä katson resepti. Se on itse ottanut siitä välistä. Eihän se sulla näy. Sä oot maksanut sen totta kai sen 15 G, mutta se näkyy ihan vastaanottajan päässä.
No Minderi sit pistää palautteen tonne Discordiin. Eikö luulisi ennemmin, että Josu nimenomaan maksaa sen? No joo, jos kerran annetaan, tuo halutaan antaa toiselle 15 iRacing dollaria, niin luulisi, että se saisi tasaan sen 15 iRacing dollaria. Niin, ja sitten Josu maksaa, mitä maksaa. Niin. En mä saan. No vittu, toi on limppuun kusettanut sua, satana. Se on huijannut. Se on vienyt välistä, ei jältä lahjoituksesta vienyt välistä siivu. Vitu kierroporilainen laskenut siellä vähän omiaansa. Niin se laskee, että auto on jumalauta 11.90. Mä laitan sille jumalauta. Aatas hetki. 43, kyllä. Niin se jää just sen alle, se ei saa. Juu, se on sillä lailla, se on tehnyt. Sitten se on saanut siellä huumoria, tiedätkö, kerrankin. Otin vähän kiusattua, eipä. Noin lähtee nyt tulliin samaan tien satana kuin 15 iRacing dollaria. Siitä vittu monta tuoppia vaan pistää iRacing dollaria tulee. Kyllä mä rupean nyt maistelemaan tota mun kylmentynyttä oluttani ja vedän sauhut. Ja mitä mun piti katsoa? Ei mitään ole edes katsottavaa enää. Mä katson varmaan jotain VRS saatu vittu videoita tuolta netistä. Helvetti. No ei, huono kai sekään. Mut ei niitä ole, mä en löytänyt enää enempää oikeastaan. Tai ainakaan YouTubeen ehdottanut mitään ihmeellistä. Miksei sä oot satana sen vitun surkea Dan Suzuki saanut valmiiksi tai sen kompression? Vittu, sen piti tulla, se seuraava jakso, siellä piti olla semmoinen, missä se vertailee. Hän lässyttää niistä, mitä hän mieltä. Ei ole näkynyt. Mä olen kattelut joka sähän päivä. Sähän voit itse tehdä sen testi. No, mä teen sen sit, kun mä saan sen satana vempeleen. Eikö, nyt pistä kaikki ultimate-tilaukseen ja... Ei mulla ikinä riitä rahat. Tarvitsis myydä kaikki. Kaikki. Pitäis myydä kaikki. Vaimo ja lapset myyntiin. Niin. Kaikki pitäis myydä. No, vittu, kun ei ne mustalatkaan enää ostaa niitä muksuja, niin ei niitä oikein saa kaupaksi mihinkään. Kai niitä jonnekin saa. Ei niin. En mä testiä, mutta meitähän aina peloteltiin sillä, että myydään mustalaisille. Aika raakaa. Toi siis kuulostaa konseptinäkin jotenkin vähän väärältä. Että... Joo, tai se on ainakin semmoinen, että kyllä luulisi toi totteleva siluhkauksena. Tiedään nyt. Niin, onneksi lapset ei tajua niinku Halinalle mä oon broken. Onneksi lapset ei tajua niinku esimerkiksi markkinataloudesta yhtään mitään tai kansantaloudesta yhtään mitään. Tai siitä, että mustalaisilla perinteisesti niin kuin ei välttämättä ole kaikkein eniten niin kuin rahaa ostaa ylimääräisiä lapsia ja vaimoja. Niinpä. Siinä on muuten se ongelma. Oli yläasteella joskus se mustalainen saman luokalla, niin se piti joskus himasta bileet, niin mä kysyin sieltä ihan oikeasti, missä vittu vanhemmat. Ne on myös hevosta. Vittu, mä hajosin ihan pystyä, ihan oikeesti. No tietenkin. No, missäs muuallakaan? Niin, ne oli varmaan Mersulla liikenteessä. Tietenkin. Mä oon myyvän hyvin. Ei vittu. Mä luulin, että se on vaan semmonen läppä vittu. Ei tietenkään ole, kun se on vittu nyt. Kyllä se on ihan täyttä totta. Ei vittu. No näköjään. On se raakaa. Kyllä se on ihan täyttä totta. Siis tonne saatanaan kokemaan juhannusraveille. Jos ne joskus järjestetään, tuskin järjestetään tänä vuonnakaan, mutta sinne kun menee ihan hauska tapahtuma, kaksi vai kolmen päivänä show, ainakin kaksi päivänä, niin siellähän on niitä hevosen kauppaa ja ihan perkeleessä. Siellä saa väliin tuntua, että niinku, ei jumala, se on jännittävää. Melkein sanoisin, että jännittävää. Jännittävää, että mistä suunnassa tulee moraa kylkeen? Vai? Niin sitä, että saa olla valppaa koko aika, siellä tuntee elävässä. Ei voi rentoutua no, edes olutta juoda. Eihän ne katokaan enää tuota puukkoa, kun niillä on mutkat mukana nykyään. Niin, sä oot kehittynyt. Niin, no joo. Ai, kerran kärkkäisellä näin sellainen kunno manneporukka oli siinä puukkohyllyn edustalla vertailemassa. Ei jumala. Ei sekään varmaan ihan saada. Kaukaa haettu. Mä kävin joskus jostain syystä X niin ilta-aikaan Rusan sellillä, niin... Se oli jumalauta koko mestä täynnä vaan manneja. Yks mikä on, mä en tiedä, kävitkö kokemassa sanoa tuossa 90-luvulla 2000-luvun alkupuolella, niin toi Malmin Nova.
Se oli vittu täynnä mustalaista. Joo, ei kyllä ole tullut käytetä kämmässä. Noahan videocapture device on luovuttanut. Tää on muuten, voiko se olla sillä lailla, että toi Windows USBstä ei tule tota noin niin paljon virtaa kuin seinästä? Vai onks tää mukaan sit sillä lailla, että tämmönen droid kävi kuluttaa niin paljon varmasti akkuu? Ei varmasti tuu koneen kyljestä yhtä paljon kuin mitä seinästä virtaa. Eikö? Ei tuu. Miksei? Ei tuu. Plus, siinä on taas vähän se, että missä USBssä on sulla kiinni. Ei, jossain vaan. 3.0. Jossain vaan. Mikä tuossa on? En joku alle ampeeri tulee kyllä USBin kautta. No ilman, koska tää ei pelitä sit tälleen. Mun täytyy vittu virittää tää. En tiedä tosta 3.0, mitä se työntää läpi. En mä tiedä. Ei mulla sä koneen yksi oo 3.0, ei varmaan ole montaa. Mut mä oon vittu niin satanan tyhmä taas, että mä oon taas. Ai, kyllä voi olla näin tyhmä. Mulla on tuossa jopa lähempään. Kyllä mä jopa lähempään. Niin, jopa lähempään kuin toi. Mulla on tuossa siinä vieressä jatkojohtona ja valmiinakin ja yksi paikka vapaana. Miksi mä voisin sitä siihen laittaa vittu alun perinkin? Mä olen idioottien kuningas. Mutta mä jotenkin kuvittelin, että kyllä siitä virtaa tulee ihan sillä lailla kuin muutenkin. Mutta ei vaan saatana, ei tuu. Kyllä sieltä virtaa tulee, mutta ei kyllä yhtä hyvin kuin pistorasista. Surkeasti siis. Onko se joku akku vai? Tää on vanha tämmönen joku Sony surkee kännykkä, mikä oli viikon hyvä niin tämmönen jo. Androidi tämmönen niin jo. Sony Xperia. Niin kännykkä, joo ei kännykkä, ei se ota sieltä niin paljon. Se kuluttaa. Kyllä, niin kyllä kännykkä. Se on mulla niinku se toi. Pystyy kuluttaa enemmän kuin mitä se lataa jostain tietokoneesta. No näköjään, koska se loppuu, ei se riitä satana. Niin. Toi mun droid kamini. Joo, no niin, no se selvis, saatana, nyt se on seinässä. Saatana, on akku aina koko loppuelämä. Niin kauan kuin sähkölaskut on maksettu. Ne ei muuten helposti vissiin katkaisi sitä omakotitalosta. Ne katkaisee sen paljon helpommin vissiin kerrostalosta. En tiedä, kun mä en tuommoisessa tehokanalassa ole asunut. Mä joskus asunut vuoden semmoista. Tehokanalassa. Niin joo, se on satana kerrostalo. Kaveri on niin ollut, niin silloin muutaman kerran mennyt sillä lailla, että ei ole kauankaan. Siis ei ole mitään ollut sillä lailla, mitä vuosikausia maksamat sähkölasku, mutta kuitenkin sillä lailla tarpeeksi kauan, niin sieltä on kuule räpätty pois päältä ihan kylmä rauhalliset sähköt. Sillä siisti. Mä ajattelin, että se on joku vitsi, että ei sillä lailla koskaan tapahdu, mutta näin voi tapahtua tosiaan. Näin, mä joskus asuin saatana, on sitä nyt yli 10 vuotta joku asu. Se oli ensimmäinen ja viimeinen semmoinen kokemus. Mäkin olen yhden kerran asunut hetkinen. Jos ei jumalauta EU:ssa kanoja kasvattaa samalla tavalla, niin minkään vitun takia ihmisenkään pitäisi asua silleen. Se on kyllä. Mä en kanssa tykännyt siitä varsinaisesti siitä ideasta, ideologiasta, että siellä on tiedätkö, ylhäällä ja alhaalla ja joka suunnassa. Se on kyllä sakki ja sitten ne kuuluu tarpeeksi ne äänet. Tarpeeksi hyvin, kun ääni järjestetty, ne voi huutaa sitä vittua ja perkelettä, kun ei onnistu ajaminen eikä silti kuulu naapuriin. Että. Ei se meilläkään siis silleen se älyttömästi kuulunut. Meillä on vaan niin vitu iso piha. Siis siinä on ihan oikeasti siis. Se on paljon palehtunut 150 asuntoa. Mun naapuri puhuu kaikki niin venäjää, jo. Niin se on ihan sama, miten paljon mä huudan vittua ja saatana. Musta tämän. Mä ei. Kyllä. Mä kävin muuten Mustamäen torillakin eilen. Tere tulemasta. Tere tulemasta Tallinnassa. Ai helvetti. Rääki eesti kielä. Just mä olin kolme vaikutus. Mä en rääki eesti kielä. Siellä pääsiäisen. Kuidas käsi käy? Onko sen saanut siihen tehtyä jo jotain vai siihen Mustamäen? Paskan marjat täällä vaan. Eikö se ole semmoinen kunnon neukku? Eikö se ole sama kuin se Lasnanmäen? Se on vielä pahempi se Lasnamäe. Lasnamäe on kaikkein pahin. Mustamäe on kaikkein paras näistä mäepäät niin loppuisista kaupunginosista. Jos on ajanut siellä Lasnamäellä autolla huvikseen, niin on kyllä sellaista neukkulaa, ettei kyllä ole mitään järkeä. Siis tämä on myös kunnon neuvostokuutio tämä, missä mä asun. Mahdotonta. No hei, tuohon hintaan, mitä sä voit odottaa? Mahdoton se on. Kyllä mä nyt tästä 5,5€ kuusi kaikkiensa maksan tästä mun kämpästä. Mitä vittua? No mulla on 44,2 jo. Ajattele sisäuudesta, sä asuu oikeassa kylässäkin sillä hinnalla.
En mä nyt tiedä, kuinka paljon se elintaso nousi sinne. Kuimmat neljä se oli? 45. Okei. Okay. Ja no, siis tuohon 5,5 kuuluu niinku sähkö, vesi, kaasu, netti, kotivakuutus. Kaasu? Autopaikka. Mulla on kaasuhella. Kaasuhella Ella. Jumalauta. Kaasuhella on ihan vitun next level. Paras. Mullehän tulee kaasuhella siinä tapauksessa, kun mä saan joskus rakennettu se hirsilinna, niin sinne tulee kaasuhella, koska se on. Kyllä kaasuhella on ihan vitun next level. Mulla on about sama Porvoos, 760. Vähän juu, isompi. Juu. Silloin kun mä asuin siinä tehokanalassa, meillä oli 62 neliöä. Se oli vittu 9 huntia. Ei kun, itse asiassa kun siitä on 10 huntia, kun se oli 7,5 huntia. Mispäin? Koivukylässä. Hyi. Nimenoma. Mut se oli ensimmäinen mestamista ja kämpä. Puoli vuotta. Jossain Hoasin kämpässä. Sillä kun mä muutin niinku PK-seudulle Tampereelta. Eikö sä taalikka sä, että sä kyllä Virossa olisit halvalla tota asunnonkin? No, sais Virosta, mutta ei varmaan Tallinnasta. Ei, mutta niinku Tallinnasta. Ei Tallinnasta varmaan no, saa siis. Siellä ei varmaan saa enää. No en usko, ei, joo, oliko se jotain Tallinna vanhaa tarinaa? Siitä on varmaan jo 10 vuotta, kun siitä oli juttu. Että sieltä Tallinna, vanha kaupunki ja joku Kadriorg ja pari muuta paikkaa on niinku satana kalliimpi, mitä Helsingin keskusta nykyään. Niin, joo, ihan varmasti. Joo, se vanha kaupunki onkin varmasti. Hyvä, kun menee Tallinnastakin Pärnössä, niin hinnat laskee varmaan niinku puoleen. Juu, vanha, silloin kun mä olin vanhasta duunissa, siellä oli se asentaja, niin sillähän on maatila siellä ja se osti sitten tytölleen kämpä siitä Tallinnasta. Joo. Siitä on 10 vuotta, 15 vuotta ehkä aikaa. Sanoin, että se maksui sitten silloin 20. Niin ja tota, nyt sillä oltiin 8-7 vuotta sitten joku suomalainen oli, että mä voin ostaa sut 40 tonnia. Ei kannata myydä. Se on niin kalliimpi. Juu. Se on, juu, siis täällä on noussut asuntoihin. Ja se oli uusi kämppä silloin. Mieti, mikä business oli. Siellä on varmaan joku tehnyt muutaman rahan kanssa siinäkin hommassa. Puhutaan ollut rahaa. Ostanut niin, ne tiedot tietysti, että totta kai nousee hinnat siellä ihan taatusti pirusti. Ostanut samassa vaiheessa. Samassa voi olla niin kuin ihan missä päin muuallakin Viroa, jossa on juuri isompi niin kaupunki siellä, niin ostaa vaan kämpä ja eiköhän se jossain vaiheessa nouse. No jostain Tartosta jos ostaa kämpän, niin saa aina vuokralaisen, kun siellä on yliopisto. Niin, no joo, siellä on, eikö se ole lääkis ihan? Suomalaisia käy siellä. Tolleen noin 5 vuodessa kämpä niin kuin hinta on tuplantunut ja yli. Maa joo, mutta on täällä silti 200. On täällä silti kämpät paljon halvempia, niin kuin jos menee muutaman kilometrin keskustasta pois mitä Helsingissä. Joo, en mä edes halua tuonne Helsingin keskustaan vittu. Mispä sä nyt asut? Heikinlaaks. Joo. Elikkä tässä Kehä kolmasen sisäpuolella just tuosta. Just ja just. Just ja just. Ei pöndellä. No ei, itse tässä ollaan katseltu omakotitaloa, niin kyllä se, mä oon katsellut tuolta vähän Sipoon puolelta mieluummin. Että Sipo. Ihan kolme sisäpuolella, kolme huonetta, keittiö, autotalli tai joku muu tommonen tila, missä voit niin, tehdä. No joo, kun Kehä kolmonen menee oikein ihan hevon vitun perseeseen asti. Ei, kun Kehä kolmosen ulkopuolella. Niin, niin. Kehä kolmosen sisäpuolella, että mä pysyn Helsingissä. Mä en mene tonne länteen. Joo. Mä asuin Malmin kartanossa muutama vuoden. Joo, voi vittu, se on kyllä semmonen getto kans vittu. Ei se on niin paha enää edes. No, oon mäkin siellä asunut silloin, kun mä olin laitoksessa, satana. Jumalauta. Mä olin vaan hoa sillä. Aivan. Mä hylkään teidät nyt. No niin. Heitetään ensi kerralla jerryt, koska minun on jano ja mä en pääse tästä pois siitäkin, kun mulla on tää johto.
Mun tarvitsisi oikeassa varmaan pistää sinne sellaiset langattomat vehkeet joskus päälle. No ota sinne kuulokkeet pois, päästäkää hankkeen juomaan ja tuu takaisin istu. Ei kun mun täytyy, niin. Tiedäksä, mä en mä jaksa, mun täytyy katsoa jotain. Sulla ei ole mitään kattomistakaan, niin sä voit jauhaa paskaa tässä. En mä jaksa, saatana. Ei mun vitu aivotoiminta riitä siihen lainkaan, kato vittu, mä oon ihan vittu sitona. No ei sun aivotoiminta, sulla vittu ei siihen se niinku riitä muutenkaan. Niin. Niin. Eikä, en mä jaksa jauhaa. Mä oon se satana vitu erakko melkein. Mä just, tiiäksä, sit kyllä mä juttelen totta kai, jos ihmiset juttelee ja muutenkin, mut kyllä mä mielelläni, no niin. Tiiäksä, nautin, niin möllöttää vaan vittu ihan satana aivot jumissa. Tässä joutuu kuitenkin niin, sosiaalista. Niin suomalainen, kun voi, ei minä olla. Tähän ihan sitä samaa. Häh? Eikö tässä voi tehdä sitä samaa, että möllöttää vaan aivot ihan jumissa? No, joo, ja se onkin. Mutta tämä riki ei ole yhtään niin miellyttävä kuin tuo sohva tuossa, tiedätkö? Sen takia ne langattomat kuulokkeet on ihan ykköset. Niin oli se oikeasti. Itse asiassa, niin kun mainitsit. Niin, vittu langattomia. Niin, vois kyllä vittu mennä. Nyt kun mainitsit, niin taidanpa itse asiassa vaihtaa sohvalle. Niin, meidän on ainakin tämä meikäläisen nykyinen. Mä en ole pistänyt mitään lisäpehmusteita, niin täällä niin meinaa, tässä oikeasti perse jopa se niin kuin oikein puutuu, että toi on niin kova toi perse jo kohta. Sitten taas tässä etureisillä on ihan hyvä pehmusta, tai tuossa niin kuin jaloilla, niin kuin mitkä ne on, etujalat, takajalat. Mulla on se tää paikan päällä. Minkä sä ostit? No vittu kauhean koko se vittu satana vittu kuppipenki. XXL se satana... Aa niin, sä et ole vielä hämäläiseltä tilannut. Enkä kun... En, kun ei sillä ollut kuppipenkkejä siellä nyt sitten lainkaan tarjolla. Mä tilasin sen... No voi vittu, kuppa nyt kattoo tää. Mä hain raisi, jos toi Momo... Mikä se oli? Daytona? Momo joku Daytona XXL. Tähän mahtuu varmaan tota Vatanenkin mahtuisi tähän. Tupla läski persen malli. Joo. Mut siis tää oli se... No uskomattoman... Pieniä ne kuppenkit, kun siellä kun testasin, niin toi vittu ei niin mahtunut edes niin kaikkiin, saatana oikeesti. Niin kuin, ei mennyt niin kuin noi kyljet, noi lonkat tai vittu lantiot. Ei vittu mennyt niin osaan. Joo, mä muistakaan, mä kävin joskus autoreisingin viime kesänä istuskelemassa jotain penkkejä, niin mä laitan puoli edes mahtunut, vaikka mä en ole mikään iso mies. Niin se on uskomaton, että miten vittu pieniä ne voi olla, saatana. Mut tästä oli kolme versioa, oli niin kuin normaali, XL ja XXL, ja se normaali oli just semmoinen, että vittu, ihan vitu jumissia, vaan ei helvetti. Sitten mä otin sen, katsoin sitä XL, että se olisi ollut niinku ihan ok kanssa, se olisi ollut vielä semmoinen, niinku, vielä ihan ok, mutta mä ajattelin, että miksi mä otan sitä XXL, se oli sama hintainen XL kanssa, vähän leveämpi ja lepposampi. Jos sä olisit tosi mies, niin sähän tekisit itse oma penkkis. Niin, periaatteessa. Mut overpoweri on tehnyt se pahkala. Sillä mä katsoin, että se on aika niinku... Tarvitsisi joskus päästä semmoiseenkin istumaan. Nehän näyttää tavallaan ihan idea. Joo, kun on design-riikikin. Mä sitä mietin, että jos olisi paikka, missä tehdään, niin mä luultavasti kokeilisin tehdä itselleni semmoisen alumiinipenki. Tai alumiini, siis lasikuitupenki. Niin kuin omalle muotille. No sit se ainakin just eikä melkein. Niin. Vittu mikä vaikka. Miten semmoinen tehdään mukaan? Mä voisin kuvitella, että sä istut johonkin, mikä jäljentää sut, ja sitten sä siihen päälle vedät lasikuidu. No juu, mihin sä oon jäljennetty? Se onkin saakeli savi kylpyy. No. Taikka sitten luultavasti joku helvetin iso muovipussi täynnä... Uretaania. Niin, tai jotain, mikä niinku, mihin sä saat niinku itses painettua. No se just tulisi miettiä, että mikä... Niin siis jotain, mikä on... Vähän sillai mukautuvaa hetken aikaa, sitten sä istuskelet sinä hetkeen ja se asettuu ja sitten se on niinku sillä hyvä. Hiekkalaatikko nyt ei ihan. Ei se tavallaan toimi sitten. Kaataa siihen sen, että sen satana No jos siihen heittää tarpeeksi epoksihartsiin, niin kyllä sekin asettuu. Niin. Aivan. Mutta mä veikkaan, että siinä täytyisi tehdä niinku ensisältä, että istut siihen ja sitten teet peilikuva ja sitten sä pääset siihen vasta niin kuin jäljentäessä. Niin. Voisin kuvitella. Kuulostaa aika projektilta. Niin, jos olisi paikka, missä tehdä, niin mä voisin kokeilla sitä.
Paikka. Onko se arvokas sana lasikuitu? Aikaa ja rahaa. Sulattaa. Lasikuitu ei sitä sulateta. No millä? Mä lasikuitu matto nyt maksaa yhtään mitään. No, lasikuitu mattaa siihen sitten rtsit ja muut. Aha, niin, niin. Eli sitä ei valmisteta itse, sitä lasikuitua missään soppakattilassa hämmennetä. Se on tähän. Sitten lasikuituhan tulee semmoinen, siis se on vähän niin kuin kangasta, mihin sä niin kuin päälle vedät niin kuin liimaa sivelet. Ja sä laitat niin toisen lasikuidun maton siihen päälle vähän, niin, tai kankaan. On niin kuin lätkämaalasta ja niitä tikkuja käteen, niin se on semmoinen niin kuin tikkumatto. No juu, siis se on niin kuin laminointia. Niin, suunnilleen, niin. Jollain mattoa, hartsia, mattoa, hartsia. Mielenkiintoista. Mielenkiintoista ja hyvin, sitten hyvin työintensiivistä. Joo, ja vitun sotkusta on. Oh. Oh, ja ne kaikkein terveellisimpiä myrkkyjä. No, mä oon ja joskus noita lasikuitupaikkoja tehnyt silloin tällöin mihin milloinkin. Vittu, se on kyllä sotkusta. Oh. Kun oh. Sitten kun sä kuvittelet, että sä oot hionnut sen hyvin, niin vittu, et sä ollutkaan hionnut hyvin. Siellä on vittu yksi vielä satana, mikä on nyt sun peukalla kynnen alla. Niin juu, ja sitten jos tarvii ruveta koneistaa jotain lasikuitua tai hiilikuitua, malauta se pöly ja ne säikeet. Joo. Menee niin kuin ihan joka vittu paikkaan. Sekään niin ei ole se, ehkä se iso ongelma, vaan se, että millä sä oot siihen niin kuin, koska lasikuitu sitä yksinään ei kestä. Ei. Et sun täytyy siihen jonkunnäköinen putkihässäkkä tehdä sitten sen taakse. Niin mulle ei kyllä löydy ammattitaitoa tehdä ihan niin pikku rkkaa touhu, että mä saisin muotoutua ne putket sinne. Jep. Joo, siis ei sinne sillai resurssien puolesta ja ajankäytön puolesta niin kuin tää järkeä ruveta itse tekee. Hyvän lasikuitupenkin saa 300-400. Mut ei saa omaa muottiin tehtyä. Niin sä voit miettiä noita fyksijätkiä, ei nekäänkään hakee jumalata penkkinsä mistään jumalata. Niin tietääkseni niin Formula 1 kuljettajille tehdään. Niille. Niin. No ne just istuu johonkin niin, semmoiseen. Elikkä Ossi Oikariselta voisi tuolta äijäsarjassa kysyä, että mihin ne istuu, saatana. Tarkalleen ottaen, mihin materiaaliin. Kyllä. Merkelee. Luultavasti Ossi tietäisi sen jo. Tietäis varmaan joo. Ei varmaan joutuisi edes miettimään ihan hirveän kauan. Ei, se olisi varmaan ihan tieto, tavallinen tieto, sillä lailla kun kysyy multa, että miten tehdään ruskea kastikin. No mitä no, se tehdään? No en mä rupea jauhaa sitä vittu, kun mä lähden nyt vittu juoputtelemaan yksin tuolta mököttämään tuon vittu nollat taulun, koska mulla on vielä hyvä aika. Puolitoista tuntia ennen kuin mä rupean kohta vittu satana pilkkimään, sit vähän kerkeen just juomaan noin. No puolitoista tuntia, olet kiskoa saatana ja on paskaa, niin siinähän se meni. En se olemme se ennenkin jauhettu jo maalattua viiteen asti. Helvetti. Oh. En mä kai nyt niin kauan. Tänne sinä et ole kyllä niin, ollut. Mä olen aivittu hylännyt teidät saatana. Mä olen kyllä kattonut sit ai sauhutavoin, että ei saatana, että on vieläkin tuo heittää jerry. Että on vittu kyllä aika muuttiin. Kauhean sosiaalisiin höpöttäjiin. Aina varsinkin, jos Roni on linjalla. Niin. Joo, se on kanssa sellainen roikkuja, että se ei kuin, niin, oh. Se jää aina heittämään torinut. Mäkin mietin, että pitääkö tässä heittää puhelimen puolelle, että ei tule Discordi. Tälläkin on nämä piuhat, minkä kai pitää elää. Kato langat on, niin mä oon nyt tekin tupakalla. Niin on. Joo, mäkin oon sohvalla. Hävytöntä. Jalat pöydällä. Mut oli ihan hauska ajaa kyllä tuota Absi 2 niin pitkästä aikaa, ja muutenkin oli hauska, että se tarkkaavin seppäkin tuli taas näyttämään, että kyllä se osaa sitä autoja ajaa. Kyllä vittu se on kyllä. Juu, pitkästä aikaa. First time ever. Mies. Niin no, se on aina joskus 2 kuukauden välein suurin piirtein tulee saakeli. No mun mielestä näyttää, että täysin pitää tämmöisenä tartana. Että Eikä mitään lähettää hinkkaa tai vitu GT:t jonnekin hokkelle, helvetti. No joo. Sun ei ole tarvitse, kun sä oot niin. Oli esinkin vähän omaa lehmä ojassa, jos oli itse ajamassa kisaa ja muutakin. Mm. No joo, aika niin, vähän. Niin, oli ajamassa F3-siikin ja silloin ajettiin se 1-15 minuutin kisa. Ei silloin hinkattu koko vitu iltaa. No joo. Ihan pointti siinäkin. On se. Sekin olisi riittänyt.
Selvä. Ja kyllä mä oon siellä dumaamassa, mutta vittu kun ei kellekään kelpaa. Kään ei kelpaa. No sehän nyt on aina. Seepra, poltan sun talon, saatana. Kyllä. Niin se on ihan perinteinen, että sarjasuunnittelu on paskaa, tuomarointi on paskaa, kilpailijat on paskaa. No kyllä sitä muutama kirasana lentänyt, saatana, kun noin vitun pimeitä tuolla, ei tuu yhtään mitään tosta. Joo, siis tuosta Hockenheimista ei tule yhtään mitään edes valosalla, ja sitten kun tulee sitä pimeätä, niin häviää kaikki vähänkin. Jos jotain no niin. En ymmärtänyt, niin sitä mä en ymmärtänyt, niin miksi siinä on nelinkertainen se speed tai time. No niin, se tulee ihan vittu yhtäkkiä se pimeä. Siinä ei niin kuin millään tavalla suhtautu siihen hommaan. Tai niin kuin... Jep, mutta siis se kisa alkaa pimeässä ja sitten se loppuu valosalla. No, joo, ai, se on parempi se on niin päin. Se tulee sitten se valosakin tosi äkkiä. Ja noin tuomi ohi. Mä voin sanoa sen, että se ensimmäinen kisa, joo se meni vähän sekoiluksi, koska siinä oli nimenomaan, oliko Kivioja ja, kukahan vittu se oli? Kivioja ja Koponen ja sitten oli Tapion Kaski ja Haanpää. Niin Kaski sai siitä, Tapion Kaski sai ja sitten oli Kivioja ja tämä Koponen. Mä olin antamassa Koposelle siitä, tai mä annoinkin Koposelle siitä 4 pojoa. Nää kaksi muuta ei antanut. Ei antoi sitten kivellä. Siis Kaski ja Koponen. Ja Kaski vähän niin kuin varasti sen starti. Joo, ja siis tämäkin oli, me sitä suunnittelut kysyttiin, että miten vittu tämä nyt menee. Kun oltiin niin paljon nimenomaan, että mennään pelin säännöillä. No pelin säännöillä, kun mennään siinä vaiheessa, kun valot on vaihtunut, sit ajetaan kisaa. Mutta silti mä olin sitä mieltä, että vittu, se oli Koposen vika. Oli, siis ne oli Kaske ja Koposen vika, niin kuin ne kaksi, koska ne lähti ihan tyhmästi työntämään sinne, mihin ei vaan mahdu työntää. Ja ainakin... Siihen mahtuu kaksi autoa, jos ajetaan niin kuin oikein hissukseen. Tiimikin se oli ainakin mun mielestä sukkelaa se, että ne käsittääkseni aavisti tämä Koponen ja Tapion Kaski, molemmat viime kisassa, jos oikein ymmärsin, kun Tervis vissiin vaan heitti sieltä, että ne oli niin kuin jo ennen, siinä kohtaa kun valot vaihtui, niin oli jo rinnalla molemmat niin kuin ohitten menossa. Niin se on käsittääkseni, kun eikö se jossain saatana säännöissä ihan lukenut, että tai niin kuin, en mä tiedä, mutta se nyt on normaali lentävä lähdön, pitäisi olla sillä lailla, että niin kuin ei haeta mitään, tiedätkö semmoisia, joo, hyppylähtöä, vaan joo, se lähdetään normi tasainen jono. Tarkennus, että kisa alkaa vasta kun vihreät vai? Joo. Ja me mentiin sen mukaan. Me mentiin tässä siis Watkinsissa, mentiin sen mukaan niin kuin sitten. No, mutta tässä GTE:ssä se ei ollut säännöissä, F3:ssa oli säännöissä, että sitä ei saa aavistaa. No mutta se on aina vittu lentävissä lähdössä, ei. Vittu, se on noin kuin no sama siis kuin, että sä et saa oikein kiilata toista autoa, niin et sä satana saa ottaa siihen mitään vittu helvetin hyppylähtöä, koska se on ihan... Ihan oikeesti tuntuu, että vittu, että sun täytyy vittu tehdä semmonen 400-sivuinen F1-sten sääntökin ja näihin... Niin on, mutta se tuntuu tosi... Niin, se tuntuu ihan vittu jälkeenjääneeltä, kun normaalit tuommoiset siis pitäisi olla selkeä. Tehdään semmonen 30 sivua saatana, niin kukaan ei lue niitä. Niin, ja sit... No ei varmasti lue. Ei, se on ihan selvä. Siis sekin oli ihan jälkeenjäänyttä. Niin kuin Kaske ja Koposen puolesta tuossa Watkinsikissa, että ne vittu tiimikavereina olisteli keskenänsä siinä jo lähtösvaralla. Se oli kyllä tyhmää. En kanssa ymmärrä. Kaski painoi mua perseeseen ja mulla niin kuin meni auto hajalle niin sen verran, että no en mä tiedä, oli vähän tylsää. Paljon sen, niin. Kuinka paljon mä niin kuin todellisuudessa sinne hävisin niin kuin kierros, mutta kyllä se varmaan joku puoli sekkaa per kierros niin kuin oli. Kyllä mulla käytännössä niin hävisi se etu, mitä mulla oli niinku suora vauhdissa niinku suhun verrattuna. Niin, kyllä minä luulen, että se oli aika paljon. Niin, ja sitten mutkissa se oli tietysti nopeampi, kun sulla oli enempi siipeä. Niin, ja kun toikin oli puolentoista tunnin kisaa, niin minkä tähden täytyy yrittää siihen ekaan mutkaan tehdä joku vitun tempaus? Mä en sitä ikinä no, ymmärrä. No, koska niin se setupi oli sellainen, että se kulkee suoralla vitukaan vaan no, mutkisille ja... Luulisi sitten pääsevän muutenkin siinä suoralla ohittaa. No joo, mutta sitten ne ekalla kierroksella jää sen yli sekunnin. Mutta jos ne pääsee ohi sinne ekalla suoralla,
Neenistä pääsee ohi enää millään. Ei. Niin se oli niin taktiikka päästä ohi siinä vittu ihan ekaan suoralla. Sen takia me vedin ihan auton parkkiin siinä, kun me lähdin paalulta. Ja siinä ekas mutkassa. Me vedin ihan parkkiin siihen autoon ihan tarkoituksella, ettei niin kukaan niin pääse siitä niin ottaa mitään kunnon lähtöä siihen ekalle suoralle. Oi voi. Ihan sama juttu oli tämä Viljasen ja Lahtisen kesken. No se nyt, oli, se nyt meni ihan 100% Viljasen piikkiin. Se oli niinku ihan idioottimainen niinku blokki. Sitä me en edes kattonut. Mutta joo, ihan käsittämätön. En edes lukenut sitä, mutta... tai se on siellä halin alle, se on se video siitä. Okei, no pitää katsoa. Se on siellä tosi ylhäällä. Se on ihan juttu aika vitusti sen jälkeen. Mutta siis se oli niinku ihan selvä keissi. Ihan selvä keissi. Niin kuin. Sitten oikein myös tyhmää, että sitten huudetaan, että no vittu minäkin sitten enää jatkossa ja kaikkea tällaista keissi, kun edes viitintä katsoa sitä, mitä siinä on oikeasti tapahtunut. Ei kato, kun itse on sitä mieltä, että vittu minä tein just näin oikein saatana. Niin, no sehän se siinä on. Olisi voinut vastata siihen, että minäkin lyön jatkossa oven kiinni jarrualueella. Mä olin antamassa siitä kahdesta osasta. Kahdesta niin kuin penaaliin. Kiilaamisesta ja sitten linjan muuttamista. Jarrualueella, siis se on niin kuin protestoitava juttu, niin kuin iRacingin bublallakin jarrualueella linjan vaihtaminen. Että siitä voi oikeasti saada bänniä niin kuin iRacingissa. Meidän kisossakin on tullut penaali noista. Mä oon itse antanut tuommoista, no vähän vastaavasta tilanteesta toi Sami sai meinaa penaalisiin. Onko se tää Sami Viljanen kylkitilttää huolella? Oh. Joo, just se. Katoppa video ja sanoppa, kukahan sinun on syyllinen. Ollaan ihan hiljaa vaikka sen aikaa. Hei, nyt hylkään teidät ystävät hyvät. Palaamme seuraavalla kerralla. Hauska vittu, istu siihen penkkiin, saataan näistä kaljaa hiljaa. Hyvää päivää jatkoa. Oli hauskaa näkemiin. Jutella teidän kanssa taas tänäänkin. Kuin myös. Seuraavaan päivään. Hyvää päivää jatkoa. Moro. Satana. Lopetamme lähetyksen. Hyvää illan jatkoa, höpöttelijät. Menkää heittää Jerry noitten höppäliä kanssa tuonne Discordiin. Morjes.